Tervetuloa seuraamaan Edukan huipennusta tänne Helsingin messukeskukseen. Tervetuloa SDPn puheenjohtaja Sanna Marin, Jussi Halla-aho perussuomalaisista, Petteri Orpo kokoomuksesta, keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko, vihreiden Maria Ohisalo, paikalla ovat myös Vasemmistoliiton ensimmäinen varapuheenjohtaja Jussi Saramo, Anna-Maja Henriksson RKP:stä, kristillisdemokraattien Sari Essayah sekä Liike Nytin Harry Harkimo. Nostetaan vaikka kättä vähän ylös ja tervehditään siellä etänä olevia katsojia, eli hereillä ollaan. Eli täällä ovat puheenjohtajat hyvässä iskussa ja paikalla. Vuosi sitten tämä sali oli täynnä opetusalan ammattilaisia. Ja nyt koronatilanteen vuoksi olemme etänä, mutta toivottavasti ei etäisenä. Tänään aiheena ovat kuntavaalit, mutta keskitymme kuitenkin tänään nimenomaan koulutuskysymyksiin. Ja minä olen Eeva Lehtimäki ja toimin tämän paneelin oikeudenmukaisena, mutta tiukkana vetäjänä. Tervetuloa puheenjohtajat. Ja lämpimästi tervetuloa myös minun puolestani. Olen OAJ:n koulutusjohtaja Helia Misukka ja olen tässä toisena vetäjänä. Ja tässä keskustelun lomassa tulen poimimaan sitten tuolta meidän katsojien kysymyksiä ja kommentteja tähän paneeliin, joten haluan tässä myös innostaa kaikkia seuraajia sitten osallistumaan ja muistakaa, että hashtagit ovat hashtag koulutusratkaisee, hashtag kuntavaalit 2021. Eli olkaa mukana ja aktiivisia, niin pääsette myös ääneen. Ja meillä on tässä keskustelun lomassa tulossa myös ihan opettajilta pyydettyjä kysymyksiä. Mutta eiköhän Eeva laiteta nyt paneeli käyntiin. Näin tehdään ja sanotaan vielä teille katsojille, eli emme käytä tässä paneelissa ja tentissä nyt maskeja. Täällä on kuitenkin iso halli, olemme pitäneet turvavälejä ja me juontajat olemme täällä sitten hyvin kaukana vielä puheenjohtajista. Jopa niin kaukana, että Harry Harkimo on nähdäkseni minä hänet sieltä näen, että melkein kiikarit tarvii, mutta kyllä me saadaan tällä lailla vähän kauempanakin sitten tämä tentti vedettyä. Ja aivan täysin emme voi koronaa tässäkään paneelissa ohittaa. Ensimmäinen kysymys menee kohdistetusti oikeusministeri Anna-Maja Henrikssonille. Onko vielä mahdollista, että hallitus joutuu päättämään huhtikuun kuntavaalien siirtämisestä myöhempään ajankohtaan, esimerkiksi syksyksi? No, yleensähän on niin, että kynnys siirtää vaaleja on hyvin korkea ja niin on edelleen. Ja sen takia niin lähdetään siitä, että kuntavaalit pidetään huhtikuussa niin kuin on tarkoitus koko ajan ollut. Mutta toki kukaan meistä ei tiedä, että mikä tulee olemaan tilanne tässä ehkä muutaman viikon, kuukauden kuluttua. Jos se menisi oikein pahaksi tämä tilanne, mitä me kukaan ei toivo, niin silloin voidaan ehkä joutua arvioimaan tilannetta. Mutta lähdetään siitä, että vaalit pidetään ja on niitä vaaleja pidetty muun muassa Yhdysvalloissa myös, vaikka oli korona aika paljon liikkeellä silloin siellä ja aika vakavastikin. Mutta toki se on myös niin, että täytyy sitten huolehtia tästä terveysturvallisuudesta ja sitä nyt pohditaan oikeusministeriössä THL:n kanssa ja kuntien kanssa, että miten se hoidetaan käytännössä. Entä sitten, jos moni iäkkäämpi suomalainen esimerkiksi arkailee lähteä äänestämään tartunnan pelossa sinne tutulle koululle? Onko mietitty sitä, että ennakkoäänestysaikaa voitaisiin pidentää? No ennakkoäänestysaika on jo viikko, 7 päivää. Se on aika pitkä aika ja kaikki tutkimukset osoittavat sen, että kansalaiset käyvät äänestämässä ennakkoäänestyksen viimeisinä päivinä. Eli ennakkoäänestysaikaa ei ole tarkoitus nyt pidentää, mutta kuntien kannattaa nyt pitää huolta siitä, että äänestyspaikkoja on riittävästi, että niitä on enemmän kuin normaalisti, että voi äänestää myös ulkotiloissa. Ja sitten pitää varautua siihen, että myös ne, jotka eivät pääse äänestyspaikalle, saavat äänestää. Eli kotiäänestys tulee varmasti olemaan näissä vaaleissa suositumpi kuin aikaisemmin. Otetaan muutkin puheenjohtajat mukaan. Otetaan ensimmäinen nopea lappuäänestys. Vihreä tarkoittaa kyllä, punainen ei. Kenen mielestä koronatilanne on niin vakava, että kuntavaalit pitäisi siirtää? Eli ei tarkoittaa, että ei siirretä kuntavaaleja. Kaikki ovat samaa mieltä. Sari Essayah, miksi näin? Niin kuin tuossa todettiin edellä, niin kyllä vaaleja on järjestetty ennenkin vaikeissa olosuhteissa ja on pidettävä huolta, että esimerkiksi kotiäänestysmahdollisuus on yhä useammalla ja kunnissa varauduttava siihen, että tällaisia kotiäänestystiimejä on myöskin sitten tarpeeksi paljon, että samat tiimit eivät kierrä sitten
esimerkiksi vanhuksen luonta toiselle. Ja todellakin se, että näitä ennakkoäänestyspaikkoja järjestetään tarpeeksi. Kuntavaalit on volyymivaalit ja meillä on paljon tuolla ehdokkaita, jotka ovat valmistautuneet näihin kuntavaaleihin. On tärkeää huolehtia siitä, että he myöskin sitten tässä kampanja-aikana tietävät, että vaalit voidaan järjestää terveysturvallisesti ja valmistautua näihin vaaleihin niin kuin he ovat suunnitelleet. Muutama kohdistettu napakka kysymys koronaan liittyen vielä. Koulujen hiihtolomakausi lähestyy. Pääministeri Sanna Marin, mikä on viestisi opettajille ja lasten ja nuorten perheille? Voiko helmikuusta eteenpäin lähteä lomareissuille edes kotimaassa? No kyllä viestini kaikille suomalaisille on se, että kannattaa noudattaa varovaisuutta ja maltilla tässä tilanteessa toimia. On hirveän tärkeää, että me pystymme yhdessä yhteiskuntana pitämään tämän tautitilanteen hallinnassa, jotta emme ajautuisi sen kaltaiseen tilanteeseen, jossa joutuisimme tekemään vielä tiukempia rajoitustoimia. Ja esimerkiksi perusopetuksen etäopetukseen siirto on niitä vihoviimeisiä toimia, mitä pitäisi tehdä. Ja sen takia olisi hyvä, että yhdessä pitäisimme tämän tilanteen hyvänä. Eli nyt malttia ja rauhaa. Lähteä lomareissulle? Mikä on viestinne? No, oma viestini on se, että en suosittele sitä, että lähdettäisiin reissuihin tai muutoin ajauduttaisiin sellaisiin tilanteisiin, joissa kohdataan muita ihmisiä, vieraita ihmisiä siitä omasta lähipiiristä. Eli kyllä nyt perhepiirissä olisi hyvä viettää aikaa ja vain niiden läheisimpien ihmisten kanssa. Kiitos. Ja toinen ajankohtainen kysymys menee opetusministerille. Koulujen toiminta halutaan taata aivan viimeiseen asti. Mikä on sitten hallituksen näkemys siihen, että pitäisikö opettajat ottaa sitten rokotuksen tähän seuraavaan aaltoon? Eli rokottaa heidät aikaisemmin, jolloin varmistettaisiin myös se, että koulut pysyvät sitten todellakin koko kevään auki. Onko hallitus puhunut tästä? Tämä rokotusjärjestys ei ole meidän sellainen asia, mitä me ministerit keskenämme sitten omien sektoreiden välillä käytäisiin kauppaa, että kenen sektorilla ensin päästään rokottamaan, vaan se on ammattilaiset, jotka katsoo, mikä on tarkoituksen mukaista. Itse olen tuonut sitä huolta, OAJ:nkin huolta esiin valtioneuvostossa, että opettajat voisi olla nopeammin rokotettavana, ja me onneksi tiedämme nyt, että ainakaan tähän asti, toivottavasti tämä variantti ei muuta tilannetta, sittenhän meidän pitää tehdä kaikki ratkaisut sen perusteella, jos tilanne muuttuu, mutta se mikä me nyt tiedetään, että kouluissa nämä altistukset ei ole Suomessa vielä muuttuneet juurikaan jatkotartunnoiksi, ja meillä opettajat ei kuulu onneksi vielä niihin ammattiryhmiin, jotka on niiden eniten sairastuneiden joukossa. Ja varmaan näitä lukuja sitten ne ammattilaiset, jotka sitä rokotusjärjestystä miettii, niin katsoo. Eli ei ole tulossa muutosta. Ihan lyhyt kommentti Orpolle ja sitten lähdetään koulutusasioita purkamaan. Kiitos oikein paljon. Nyt kuitenkin fakta on se, että tämä korona valitettavasti on vielä läsnä kuukausia, koska rokotteiden saaminen kestää. Mä haluaisin vaan sanoa opettajille sen viestin, että me ymmärretään erittäin hyvin se, että opettajat on ollut ja ovat edelleenkin todella kovilla, ja viesti on se, että kannattaa olla myöskin armollinen itselleen, että kukaan ei voi olla täydellinen, että pitää keskittyä nyt vaan siihen, että kohdataan niitä nuoria ja yritetään pitää kaikki tässä tilanteessa mukana, ja ennen kaikkea niin olkaa myöskin itsellenne armollisia, olette ollut kovilla, olette tehnyt tosi hienoa työtä, valitettavasti tämä jatkuu. Vielä pitäisi vähän jaksaa. Hyvä, tästä varmaan kaikki panelistit ovat samaa mieltä ja lähdetään puimaan sitten päivän varsinaista teemaa. Huhtikuussa valittavilla kuntapäättäjillä on edessään erilainen kausi. Jos hallituksen sote-suunnitelmat menevät eduskunnassa läpi, sote-palvelut siirtyvät maakuntien tai hyvinvointialueiden hoitoon vuoden 2023 alusta, eli kesken valtuustokauden. Sen jälkeen koulutus ja varhaiskasvatus nousevat keskeisiksi tehtäviksi myös rahojen käytössä kunnissa. Mutta kuntakentällä on samaan aikaan huoli siitä, että riittävätkö rahat koulujen, päiväkotien ja muiden jäljellä olevien palveluiden hoitamiseen sen jälkeen, kun sote- ja pelastuspalvelut sekä niiden mukana isot rahat siirtyvät niiltä pois. Onko tämä miten aiheellinen huoli? Otetaan Saarikko ja Halla-aho aloittaa. Joo, hyvää aamupäivää kaikille. No mä ajattelen, että todellakin tuleva kuntavaalikausi on historiallinen, tosi tärkeä, ja toivottavasti myös opettajakunnasta moni haluaa lähteä ehdolle sitä omaa kotiseutua rakentamaan. Se on minusta ennen kaikkea suuri mahdollisuus, tämä sote-palveluiden ja pelastustoimen siirto leveämmille, isommille vastuualueille, koska silloin kuntapäättäjille jää aidosti myös enemmän aikaa funtsia siellä porukalla, miten meidän kunnassa lähipalveluna laadukkaasti järjestetään sivistystoimen palvelut. Aina
varhaiskasvatuksesta vapaan sivistystyön piirissä oleviin asioihin. Ja rahan osalta on selvää, että ei Suomessa mitkään rahat riitä, jos meillä ei ole yrityksiä, jotka työllistävät ja tuottavat veroeuroja. Silloin ei ole kysymys niinkään siitä meidän niin kuin hallinnon rakenteesta, vaan siitä, että onko Suomessa työpaikkoja, työtä ja sitä kautta yhteisiä euroja, jolla sitä hyvinvointiyhteiskuntaa tulevaisuudessa rakennetaan. Mutta minun silmissäni tämä tuleva vaalikausi on suuri mahdollisuus rakentaa lähipalveluita, sivistyskuntia ja erityisen tärkeää se on nyt, kun syntyvyys on ollut alhaista pitkään ja se vaikuttaa Suomen koulutukseen ja koulutuspolkuun erittäin merkittävällä tavalla se aleneva lapsiluku seuraavan 20 vuoden aikana. Kiitos Annika Saarikko. Ihan pakko huomauttaa. Pidetään vielä hiukan tiiviimpänä. Kiitos kaikki puheenjohtajat nämä puheenvuorot, että kaikki pääsevät sitten keskustelun aikana ääneen. Jussi Halla-aho, aikamoista auvaa tässä nyt Saarikko maalaili. Oletko samaa mieltä? Sote-uudistus siinä muodossa, kun sitä nyt kaavaillaan, kohtelee eri alueita ja kuntia eri tavalla. Jotkut hyötyvät tästä, joiltakin kunnilta ja alueilta sote-uudistus tulee viemään sellaisia resursseja, joita tarvitaan koulutuspalvelujen järjestämiseen. Kun puhutaan rahan riittävyydestä, jotta saadaan pidettyä opetusryhmät kohtuullisen kokoisina tai saadaan pidettyä riittävän kattava kouluverkosto myös harvaan asutulla alueella, niin silloin puhutaan yleisesti julkisesta taloudesta ja siitä, että minkälaisia kohteita priorisoidaan. Me katsomme, että hyvä, tasa-arvoinen ja alueellisesti kattava koulujärjestelmä ja kouluverkosto on niitä yhteiskunnan kovia ydintehtäviä, joiden täytyy tulla tärkeysjärjestyksessä ensimmäisenä. Jussi Halla-aho, teen tähän heti jatkokysymyksen. Tämä on poiminta perussuomalaisten tällaista Parempi koulu-ohjelmasta. Eli siinä sanottiin, että poliitikot haluavat luvata aina mahdollisesti, tai että mitä perussuomalaiset tarkoittavat sillä, että koulujen ja koulutuspolitiikan ongelmia ei korjata vain lisäämällä resursseja, eli rahaa. Eli huonosta opetussuunnitelmasta ei saada hyvää antamalla kouluille lisää rahaa. Tuo nyt vähän ristiriidassa tuon äsken sanomasi kanssa. Ei se ole lainkaan ristiriidassa. Se, että koulujen ongelmat eivät ratkea pelkällä rahalla, ei tarkoita sitä, että koulut eivät tarvitse rahaa. Totta kai ne tarvitsevat rahaa järjestelmän ylläpitämiseen, mutta kouluissa on monia muitakin pikemminkin laadullisia kuin määrällisiä ongelmia, jotka liittyvät opetussuunnitelmaan, siihen opetusfilosofiaan, jota kouluissa on viimeiset vuodet sovellettu ja käytetty, joka meidän mielestämme sysää liikaa vastuuta liian varhaisessa vaiheessa oppilaille. Osa pärjää hyvin, etenkin tytöt tuntuvat pärjäävän varsin hyvin, mutta meillä jatkuvasti kasvaa koulumenestyksessä kuilu poikien ja tyttöjen välillä. Ja tämä kertoo siitä, että meillä on jotain sellaisia ongelmia, jotka pitää ratkaista. Kiitos. Maria Ohisalo, onko näin, että kuntien huoli siitä, että kun isot sote-rahat siirtyvät sinne maakuntiin, niin esimerkiksi opetuksen taso, opetusmäärärahat, se talous ja tämän koulujen pyörittäminen, se on siellä vaarassa. Tämä on tämä kuntien huoli. No vihreiden näkökulmasta näihin kuntavaaleihin lähdetään sillä ajatuksella, että nyt pitää palata perusasioiden ääreen siellä koulujen arjessa. Kaiken sellaisen kehittämishumpan sijaan opettajilla pitää olla aikaa kohdata jokainen lapsi, jokainen nuori. Meillä pitää olla aikaa tehdä työtä, jotta ketään ei kiusata. Nähdään jokaisen erityiset tarpeet ja ennen kaikkea myös halutaan sanoa, että ne lapset, joilla on sitä erityisen tuen tarvetta, voisivat ehkä jopa saada tällaisen reppurahan, joka kulkisi lapsen mukana tukena sinne kouluun. Ja tällaisiin paikkoihin nyt kannattaa panostaa, jotta kriisistä todella noustaan, jotta ketään ei jätetä ulkopuolelle. Ja ylipäätään koulutukseen panostaminen on arvovalinta, joka luo meille myös sitä kasvua ulos tästä kriisistä. Ja haluan sanoa tähän vielä perään sen, että pidän hieman erikoisena sitä, että Jussi Halla-aho ei suoraan sano, että perussuomalaiset ovat kylväneet epäluottamusta suomalaiseen maailman parhaaseen koulutusjärjestelmään, maailman parhaisiin opettajiin viimeisten viikkojen aikana. Ja tämä niin kuin instituutioihin epäluottamuksen luominen ja nakertaminen, se on erittäin vaarallista tälle hyvinvointivaltiolle. Ja itse haluan pitää kiinni siitä, että me tuetaan opettajia tällaisessa vaikeassa tilanteessa. Ihan lyhyt kommentti Halla-aholle, sitten mennään eteenpäin. Tulee Marinille ja Orpolle kysymykset. No, tässä puhuu sisäministeri, joka on tehnyt parhaansa kylvääkseen epäluottamusta poliisiin ja asettumalla esimerkiksi erilaisten hulinoitsijoiden puolelle. Taas Jussi Halla-aho vääristelee. Pysytään asiassa, eli koulutuksessa ei mennä asian sivuun.
Niin, eivät perussuomalaiset luo epäluottamusta instituutioita kohtaan. Totta kai kaikkia yhteiskunnallista toimintaa pitää pystyä kritisoimaan silloin, kun on sen paikka. Sitten kysymys Marinille ja Orpolle. Mihin kuntaa sitten tarvitaan, jos iso osa toiminnasta ja rahoista soten myötä siirtyy, myös valtionosuuksista siirtyy pois? No kyllä tulevaisuudessa kuntien keskeisimpiä tehtäviä tulee nimenomaisesti olemaan koulutus, osaaminen, varhaiskasvatus aina sieltä varhaisesta lapsuudesta aikuisuuteen asti polun luominen tulee olemaan kuntien kaikkein tärkeä ja isoin tehtävä. Se on jo tällä hetkellä merkittävä kuntien tehtävä ja tulevaisuudessa tämä tulee korostumaan entisestään, mutta on kyllä sanottava tähän, että hallitus on tehnyt arvovalinnan koulutuksen puolesta. Me olemme systemaattisesti lisänneet resursseja aina sieltä varhaiskasvatuksesta korkeakouluihin asti ja tällä tiellä me haluamme jatkaa, koska me näemme, että Suomi pärjää vain osaamisella, vain koulutuksella ja sillä, että täällä tehdään maailman parhaita asioita. Ja siinä tietenkin meidän koulutusjärjestelmämme on aivan keskiössä. Mutta ei vain se järjestelmä ja rakenteet, vaan ennen muuta se, että meillä on maailman osaavimmat opettajat. Ja sen vuoksi nyt koronankin keskellä sen lisäksi, että me kannamme huolta lapsista ja nuorista ja heidän jaksamisestansa, niin meidän pitää kantaa myös huolta opettajien jaksamisesta ja varmistaa riittävä tuki siihen oman työn tekemiseen ja se, että voi kehittää sitä omaa työtänsä, koska se on se tapa, millä varmistamme sen, että meidän lapsemme ja nuoremme saavat hyvän koulutuksen. Petteri Orpo, kokoomus pitää nyt omassa kuntavaaliteemoissaan koulutusta paljon esillä, mutta kuinka uskottavaa se on, kun olitte hallituksessa edellisessä, joka kuitenkin jäi mieleen isoista koulutusleikkauksista? Viime kaudella Suomi oli tosi vakavassa tilanteessa ja me jouduttiin tekemään tietynlaista politiikkaa, mutta se johti siihen, että nykyinen hallitus sai Suomen erittäin hyvässä kunnossa itselleen. Talous oli saatu kuntoon ja työllisyys kasvuun. Mutta tähän sote-uudistukseen ja koulutukseen, niin minusta on kaksiteräinen miekka. Hyvää siinä toteutuessaan voi olla se, että kuulostaa hyvältä, että kunta voi todella keskittyä koulutukseen, sivistykseen ja osaamiseen. Mutta se toinen puoli siinä asiassa on se, että kun tulopohjasta viedään 2/3, niin sinne suurimmalla osalla kunnista niin se koulutus on ylivoimaisesti suurin menoerä. Ja aina kun on huonompi aika ja kun sitä tulorahoitusta ei ole kuin se 1/3, niin se on koulutus, josta leikataan. Ja tämä on erittäin vakava paikka. Tämän kunta-ammattilaiset tietää, koulutuksen ammattilaiset tietää. Tästä ollaan erittäin huolissaan. Ja vielä tähän sote-uudistukseen, niin yksityiskohtana se, että tärkeä oppilashuolto ollaan siirtämässä tässä samassa yhteydessä maakuntien vastuulle. Se jää täysin lapsipuolen asemaan siellä maakunnan suuressa kokonaisuudessa. Ja tässä ajassa erityisesti me tiedetään, kuinka tärkeää ne kuraattorit ja koulupsykologit on, kun meillä on kiusaamista ja kun meillä on lapsilla vaikeuksia. Eli jos tätä sote-uudistusta hallitus vie eteenpäin, niin ottakaa tämä edes pois sieltä. Otetaan kommentit, opetusministeri Saramo. Onko kunnissa opetuksen kanssa tällaista kurjuutta luvassa, kun sitten sote vie ne valtionosuudet? Asia on oikeastaan päinvastoin. Sotehan vie puolet kuntien menoista pois. Ja ne kunnat, jotka on kaikkein vaikeimmassa taloudellisessa tilanteessa, ne on sitä nimenomaan yleensä soten takia. Joten koulutukselle jää lisää tilaa. Totta kai meidän pitää, mä pidän itsestään selvänä, että meidän pitää uusia myös valtionosuusjärjestelmää sen jälkeen, kun se sote-uudistus tapahtuu. Se on väistämätöntä. Mutta mitä Orpo sanoi, niin itse olen 2 eri kaupungissa ollut kaupunginvaltuustossa, niin se logiikka toimii kyllä yleensä päinvastoin. Eli yleensä erikoissairaanhoidosta lähetetään lasku, jolle kunta ei voi mitään, koska meillä on nyt pirstaleinen sote. Ja sitten kun se kunta ei tiedä, mitä se voi tehdä, lasku ei voi jättää maksamatta, lakisääteisiä sote-palveluita ei voi leikata, niin silloin se leikkaa koulutuksesta. Ja nyt kun me tehdään tämä sote-uudistus, ja meidän pitää sitten varmistaa kaikkien poliitikkojen, että kaikilla niillä kunnilla on varaa, kun niistä tulee nyt sivistys- ja koulutuskuntia, niin hoitaa ne palvelut. Mutta jatkossa kunnat eivät joudu leikkaamaan koulutuksesta sen takia, että sote-puolella on ongelmia. Otetaan näihin kommentit Harkimo, Henriksson ja sitten Essayah. No, kun rakennetaan 2 hallintomallia, niin totta kai se vie enemmän rahaa ja kunnille jää sama hallintomalli ja maakuntiin tulee uusi hallintomalli, niin totta kai siinä tulee rahaa menemään enemmän. Mä en ymmärrä, miten tämä on laskettu, että nämä rahat riittää, mutta periaatteessa niin kuin tämä opetuksen ongelmahan ei ole, me voidaan puhua näistä isoista linjoista täällä, mutta opettajien tehtävät ja kaikki ne, mitä ne joutuu tänä päivänä tekemään, se jaksaminen ja kuinka moni jää pois opetuksesta tänä päivänä, niin sehän on se meidän suurin ongelma. Ja varhaiskasvatuksen palkkahan on ihan naurettavan pieni ja ne työtehtävät on isoja ja OAJ on kyllä tosiaan hoitanut edunvalvonnan
tässä asiassa tosi huonosti. Siellä tuli viestiä sitten järjestävälle seuralle. Henriksson. Joo, kiitos. Tämä on hyvä keskustelu. Tietenkin on niin, että Suomi menestyy vain, jos meillä on hyvät opettajat ja laadukas koulu, joka on yhdenvertainen Utsjoelta Hankoon. Siihen meidän pitää panostaa. Edellinen hallitus valitettavasti leikkasi koulutuksesta. Tämä hallitus on nyt panostanut koulutukseen. Me teemme uudistuksia ja en olisi niinkään nyt huolissani siitä, että kunnilta lähtee rahat, kun sote-uudistus tulee. Kuntapäättäjänä meistä jokainen tietää sen, että niissä kunnissa niin se suuri huoli on vuosittain se, että sote-menot kasvavat ja niille ei tahdo löytyä ratkaisuja. Nyt me olemme yrittäneet löytää sitä ratkaisuja jo yli 10 vuotta. Hallituksen malli, joka nyt on eduskunnassa, on se paras tähän mennessä. Ja kyllä me siitä pärjätään sitten eteenpäin meidän kunnissa, kun saadaan panostaa lapsiin, nuoriin, koulutukseen ja varhaiskasvatukseen. Ja siihen, että meidän opettajat, niin kuin Jallis sanoi, että he jaksavat, että meillä on riittävästi sitten tätä muuta henkilökuntaa, kuraattoreita, opinohjausta pitää terävöittää. Ja myös varhaiskasvatuksessa jo pitää olla riittävästi myös tukea näille meidän erinomaisille varhaiskasvatuksen opettajille. Se on tässä nyt se ydin ja jokaisessa kunnassa kuntapäättäjät ovat tässä mielessä ratkaisevassa roolissa. RKP lähtee siitä, että kouluun panostetaan. Kiitos. Ja Sarjessa. Tätä on hyvin ristiriitaista kuunnella tätä hallituksen viestiä, koska ensinnäkin tämä sote on tällä hetkellä jo 2 miljardia alirahoitettu asiantuntijoiden mukaan, mutta vielä vakavempaa on se, että tämä oppivelvollisuusiän nostaminen on myöskin alirahoitettu. Eli nämä kustannukset tulevat kaatumaan sinne kuntien niskoille. Ne kustannukset, kustannukset pääosin tulevat koostumaan näistä koulumatkoista ja myöskin sitten materiaaleista, ette ole ottaneet huomioon näissä tulevissa laskelmissa ja valtionosuuksissa, ja kunnat joutuvat erittäin vaikeaan taloudellisen asemaan. Opetuksen laatu tulee varmasti kärsimään ja joudutaan näistä pienistä ryhmäkoosta myöskin luopumaan, ja siinä mielessä pelkään, että tämä huonosti ajoitettu oppivelvollisuusiän nostaminen niin tulee kuristamaan kuntia. Ja on käsittämätöntä, että täällä esimerkiksi Ohisalo tuumasi, että nyt ei ole kehittämishumpan aika. Valtavan suuri oli se opettajien toive, että tässä vaiheessa ei oltaisi tehty tätä oppivelvollisuusiän nostamista, koska on ihan täysi työ ollut siinä, että saadaan korona-aikana kaikki pidettyä mukana ja hoidettua perusasiat kuntoon siellä koulussa. Mutta vastoin opettajakunnan toivomusta hallitus oli työntämässä tätä kuin käärmettä pyssyyn. Tiedän, että tähän Sarjassa ja oppivelvollisuuden pidentämisasiaan halutaan kommentoida, mutta puhutaan siitä vielä, jos sopii, hyvät puheenjohtajat, hetken päästä. Palataan tähän Essayahn nostamaan huoleen, mutta puhutaan nyt vielä niistä, miten paljon sinne nyt jää siihen opettamisen kehittämiseen rahaa, kun sote menee. Ja tässä nyt varmaan sekä keskusta, SDP haluavat hallituspuolueena sitten ottaa opposition esiin nostamiin asioihin kantaa. No minusta se huoli, joka täällä nostettiin esiin, on ihan oikeutettu ja tärkeä. Ja se on sitä arjen työtä, jota kuntien päättäjät, viranhaltijat ja jokainen opettaja arjessaan tuntee. Että se opettaja ei saa jäädä yksin siinä tilanteessa, kun hän kohtaa lapsen, jolla on selvästi kotona vaikeuksia, lapsen, jonka elämään selvästi on hiipinyt mielenterveyden ongelmia, ja silloin se raja sinne sosiaali- ja terveyspalveluihin pitää olla mahdollisimman matala, ei muuri, vaan pikemminkin semmoinen silta. Siitä huolimatta, että hallintokuviot muuttuu. Ja mä väitän, että nytkin siinä on tekemistä, että aidosti se ammattilaisten rinki lapsen ympärillä olisi varmasti niin kuin aito ja toimiva. Ja tähän pitää kiinnittää tässä uudistuksessa erityistä huomiota. Mutta sitten mä haluan sanoa, ei puhuta hallinnosta ihan loputtoman paljon, mutta Jallis, se on kyllä väärin sanottu, että tässä yhteydessä hallinto jotenkin lisääntyisi. Kun me tiedetään, että tällä hetkellä... Vähenee vai? Niin kyllä, hallinto vähenee. Kun meillä on tällä hetkellä erikoissairaanhoidon kuviot erikseen, kuntayhtymiä, jotka vastaa perusterveydenhuollosta, monta sataa tahoa, jotka hoitaa sotea, ja nyt niitä tulee se reilu 20. Niin kyllä se vaan mun matematiikalla on niin, että se vähenee. Mutta hallinnon kulut kuitenkin kasvaa teidän omienkin laskelmien mukaan. Ja sitten vielä Marin. Mielestäni opetusministeri Saramo nosti erittäin tärkeän näkökohdan esiin siitä, että koulutuspalvelut ja varhaiskasvatut ovat monesti kunnissa ne, joista säästetään, kun esimerkiksi juuripa sieltä erikoissairaanhoidosta lähtee lasku kuntia. Näin ei tietenkään pitäisi olla. Me tarvitsemme riittävän vahvat resurssit kuntiin hoitaa niitä lakisääteisiä tehtäviänsä, opetusta,
koulutusta, varhaiskasvatusta, mutta sen lisäksi me tarvitsemme myös vahvempaa säädöspohjaa siihen, että koulutus ei ole se, josta aina voidaan säästää. Oli todella tärkeää, että hallitus on jo tehnyt päätöksen siitä, ja tämä on jo astunut voimaan, että varhaiskasvatuksen ryhmäkokoja pienennettiin, mutta ihan yhtä lailla meidän pitää keskustella siitä, että tarvitsisimmeko me perusopetukseen sitovampia rajoja ryhmäkokoihin niin, että se koulutus ei ole aina se, mistä ensimmäisenä nipistetään, kun kunnassa on talousvaikeuksia. Tässä nyt ruvettiin menemään vähän syvemmälle näihin säästöihin. On oikein hyvä kohta päästää Helja ääneen. Ensimmäinen opettajakysymys ja nyt pureudutaan sitten tuohon Marininkin esiin nostamaan aiheeseen sitten seuraavaksi vähän tarkemmin. Kiitos. Täällä tosiaan käy keskustelu kuumana täällä seinällä. Se on hyvä, että täällä osallistutaan ja siellä heti tähän koronakierrokseen tuli kommentteja kyllä siihen, että opettajat siellä koko ajan yrittävät pitää turvavälejä ja pitää maskeja ja ovat aika kovilla, että ei kovasti lämmittänyt tämä keskustelukierros tuolla yleisössä, mutta sen halusin tähän sanoa. Ja sitten täällä on paljon keskustelua siitä, että kun saisi keskittyä siihen ihan olennaiseen, siihen opettamiseen ja siihen opiskelijoiden ja oppilaiden kohtaamiseen. Ja täällä nimenomaan myös toivotaan sitten mukana, että kulkisivat kuraattorit ja psykologit ja kouluterveydenhoitajat ja niin edelleen, joita esimerkiksi on siirretty paljon jäljittämistehtäviin ja kouluterveydenhuolto on ihan romahtanut tässä koronan aikana. Paljon saa kannatusta myös se, että nimenomaan psykologia ja kuraattoria ei saa sote-uudistuksissa siirtää pois kouluilta. Eli tämän tyyppisiä täältä tuli terveisinä teille ja tässä moni haluaa kommentoida, mutta nyt meillä on ihan me emme oikeasti ole siirtämässä näitä henkilöitä pois kouluilta. He jäävät sinne arkeen edelleen. No, kouluissa ollaan toista mieltä nyt, että sote-uudistus on ne sieltä viemässä, mutta tähän päästään varmaan eduskunnassa keskusteluun sitten. Ja nyt meillä on ihan oikeasti opettajan videokysymys tuolla varmasti valmiina, eli meillä on nyt sitten Laura Lahiin, joka on varhaiskasvatuksen opettajana työskennellyt tässä noin vuoden verran, niin saadaanko Laura ääneen? Moikka! Mun nimi on Laura ja työskentelen just nyt ensimmäistä vuotta varhaiskasvatuksen opettajana täällä Helsingissä. Mä oon päässyt tosi hienoon työyhteisöön ja mulla on siellä ihan mahtavia ja osaavia opettajakollegoita. Mutta mä tiedän, että ihan kaikissa päiväkodeissa niitä kollegoita ei välttämättä hirveästi olisi, sillä pula varhaiskasvatuksen opettajista on Suomessa edelleen tosi iso. Koulutusmäärät on ollut pieniä tosi pitkään, mutta siihen on onneksi nyt viime vuosina saatu jo korjausliikettä. Mutta vielä voitaisiin tehdä tosi paljon sen eteen, että tämä ala olisi entistä houkuttelevampi. Ja haluaisinkin nyt kysyä, että millaisella kuntapolitiikalla ja millaisilla päätöksillä varhaiskasvatuksen opettajan ammatista saataisiin houkuttelevampi ja että saataisiin palkattua riittävästi varhaiskasvatuksen opettajia kaikkiin kuntiin. Siinä oli ensimmäinen kysymys ja heitetäänpäs tämä ensin vaikka Ohisalolle ja Halla-aholle. Kiitos erittäin tärkeästä kysymyksestä ja tärkeästä työstäsi siellä, mitä maailman tärkeimmässä työpaikassa. Yksi suuri kysymys, mihin hallitus on jo hallituksen valtakunnan tasolta puuttunut, niin on tietysti se, että meillä on tarpeeksi niitä koulutuspaikkoja jatkuvasti. Korkeakoulujen aloituspaikkamääriä ollaan lisätty ja 10 000 uutta aloituspaikkaa pitäisi olla tässä tulossa. Ja varmasti täytyy miettiä ne paikat vielä jatkossakin katsoa, että riittääkö tämäkään, että niitä ammattilaisia saadaan jatkuvasti koulutettua lisää. No sitten palkkakysymys on totta kai ihan olennainen yhtä aikaa sen kanssa, että kuinka kuormittavaa se työ on. Kuinka kuormittavaa se työ on, riippuu siitä, kuinka paljon niitä ammattilaisia siellä on. Se riippuu siitä, kuinka kuntapoliitikkoina päätämme sinne ammattilaisia resurssoida ja lisätukea resurssoida. Ja kuten sanoin, tämä on arvokysymys näissä vaaleissa nimenomaan panostaa koulutuskysymyksiin ja tulevalla valtuustokaudella näihin kysymyksiin laittaa paljon rahaa. Toinen konkreettinen palkkauskysymys, muun muassa on pyritty tähän palkkauskysymykseen puuttumaan, että varhaiskasvatuksen puolellakin sitten oikeasti olisi myös kiinnostusta lähteä sitä kautta, että rankasta tärkeästä työstä pitää olla myös hyvä palkka. Siinä on edelleen tekemistä. Siellä mikki vähän pätkii, katsotaan pitääkö sitä vaihtaa ja Halla-aholle tuo vastaus opettajan kysymykseen. Joo, kiitoksia. Näkisin, että tässä on kaksi tärkeää osatekijää. Opettajan työn arvostus, joka onneksi on Suomessa erittäin korkealla tasolla. Meillä on hyvin koulutetut opettajat kaikilla koulutusasteilla. Sitten palkkauskysymys. On tärkeää, että opettajan työstä maksetaan sellaista
palkkaa, että koulutetut ihmiset eivät lähde parempien tulojen perässä tekemään jotain muuta työtä. Tämä liittyy yleisesti kuntien ja valtion talouteen, siis välillisesti valtion talouteen, ennen kaikkea ja suoraan kuntien talouteen. Meidän pitää sillä tavoin priorisoida rahan käyttöä, että meillä on riittävästi resursseja käytettävissä niihin kaikkein tärkeimpiin ydintoimintoihin, joista yksi on koulu ja koulujen osaava henkilökunta. Tässä on paljon puhuttu myös työssä viihtyvyydestä ja siitä, että opettajien pitäisi saada keskittyä tekemään sitä, mihin heidät on koulutettu ja minkä he osaavat parhaiten. Meidän täytyy huolehtia siitä, että opettajan tehtävä ei ole harjoittaa ensisijaisesti kriisinhallintaa tai ratkaista erilaisia elämänhallintaan liittyviä ongelmia, vaan että he voivat keskittyä opettamaan lapsia. Mitä tarkoitat sillä, että ei tällaisia kriisinhallintaan liittyviä ongelmia? Pitääkö olla jonkin muun tyyppisiä ammattilaisia sitten tuoda päiväkoteihin tai ala-asteille tai yläkouluihin? Niin, nyt en puhu erityisesti varhaiskasvatuksesta, vaan ylipäätään koulusta. Meidän mielestämme inkluusio, jota hehkutettiin aikanaan, ei ole toiminut hyvin. Se on lisännyt ongelmia, se ei ole oikein hyödyttänyt ketään. Ei erityistukea tarvitsevia lapsia, eikä myöskään sitten niitä lapsia, jotka eivät tarvitse erityistukea. Toisaalta varsinkin pääkaupunkiseudulla oppilasaines muuttuu kaiken aikaa haastavammaksi muun muassa maahanmuuton myötä. Tarkoitan tällaisia tekijöitä, jotka vaikuttavat siihen, että mikä on se työskentelyrauha, työskentelyilmapiiri kouluissa sekä oppilaiden että opettajien näkökulmasta. Saarikko, kommentti tuohon. No, on näin, että inkluusion ajatus on lähtökohtaisesti Avaatko vielä oikea. tuota termiä? Siis se, että oppimisvaikeuksista tai erityisen tuen tarpeesta huolimatta pyritään siihen, että lapset ovat yhdessä, saavat oppia yhdessä, ovat samaa ryhmää. Mutta jos sitä ei resurssoida tarpeeksi, jos ei siihen osoiteta riittävästi henkilöstöä, niin on totta, että se on enemmän silloin kaunis tavoite. Ja tähän varhaiskasvatukseen tuore alalle tullut ammattilainen kertoo kokemuksiaan. Kun mä aloitin tässä tehtävässä ja vastaan nyt siitä, mihin Suomessa korkeakoulutetaan väkeä, niin kiinnitin huomiota siihen, että opettajan koulutukseen sekä varhaiskasvatuksen opettajuuden koulutukseen hakijamäärät ovat laskeneet. Ja me teimme selvityksen siitä, mitkä ovat alan vetovoimatekijöitä. Ja siinä havaitsimme, että vaikka niin kun koulutushakijamäärät ovat olleet tietyillä aloilla ja tietyllä puolella Suomea laskussa, ala kuitenkin yhä koetaan vetovoimaisena. Ja jäin miettimään, että vaikka se viime kevät opettajille oli kohtuuton ja todella vaativa tämän lähiopetuksen siirtymisestä etäopetukseen, se varmasti teki opettajista monen silmissä sankareita ja se nosti myös alan arvostusta. Ja sitä pidän hyvänä, jotta ala on jatkossakin ammattilaisille houkutteleva. Mutta tuo selvitys osoitti 2 erityistä asiaa, johon niin kun alalle mielivät niin kun kiinnittävät huomiota huolestuneena. Toinen on johtaminen, siis parempi esimiestyö, parempi johtaminen, ammatissa kehittymisen mahdollisuudet ja urapolun mahdollisuudet. Mitä teen? Onko loppuelämä tätä samaa vai onko tarjolla myös muuta? Ja tähän on hyvä kiinnittää huomiota. Hyvä. Mennään tästä kysymyksestä ja puhutaan edelleen vähän rahoista ja opettajien tilanteesta tuolla kunnissa. Ja koronahan näkyy, kuten tässäkin on nyt mainittu monen kertaan näissä kuntavaaleissa ja on näkynyt monella tavalla opetustoimessa. Valtio on myöntänyt lukuvuodelle 2020-2021 koronaviruksen aiheuttamien poikkeusolojen vaikutusten tasoittamiseksi esi- ja perusopetukseen vajaat 68 miljoonaa ja varhaiskasvatukseen vajaat 14 miljoonaa. Mutta samaan aikaan lukuisat kunnat ja kaupungit ovat lomauttaneet opettajia. Opetusministeri Saramo, miten tämä yhtälö on mahdollinen? Mihin ne rahat nyt oikein on käytetty? Minusta on erinomaista, että edeltäjäni ministeri Li Andersson poikkeuksellisesti jakoi tätä rahaa niin kuin eri tavalla kuin yleensä. Että sinne on kirjattu klausuulit, että rahaa peritään takaisin. Mutta onko käytetty rahaa väärään paikkaan, kun sitten onkin otettu saman aikaan lomautuksia? Tällä hetkellä on selvityksessä, että mitkä ovat ne kunnat, miltä mahdollisesti ja peritäänkö takaisin ja miten. Ja tätä jatketaan itse asiassa, että kuntia ohjataan. Tämä on vaikea tilanne, kun meillä kuitenkin kunnat päättävät jatkossakin koulutuksesta. Niin nyt sitten ministeriössä me ei voida päättää jokaisen yksittäisen koulun tai kunnan arjesta. Ja minusta on tärkeää, että me nyt korvamerkitään se raha mahdollisimman vahvasti, että kunnat ei voi leikata. Olin siis pöyristynyt paitsi näistä lomautuksista, mutta esimerkiksi Suomen rikkain kaupunki, Helsinki, joka on saanut meiltä nyt valtavasti lisätukea
näiden korona-ongelmien kuoppien täyttämiseen, niin Helsingissä vasemmistoliitto jäi yksin vastustamaan, ja oli varmaan muitakin puolueita, mutta suuret puolueet jyräsivät Helsingin suuret puolueet läpi, että käytetään nämä valtiolta saadut erityisrahat niihin tarkoituksiin, ja sitten leikattiin opetuksen perusrahoituksesta. Ja tämä niin kuin tämmöisenä aikana, kun kaikki tietää, että tämä etäopetus, mutta myös lähiopetuksessa on ollut paljon karanteeneja ja muita, on aiheuttanut semmoisia ongelmia. Meillä on opettajat olleet todella kovilla, meillä on lapset, nuoret, jotka tarvitsevat sitä tukea, niin sitten tämmöisessä tilanteessa Suomen rikkain kunta leikkaa, niin kyllä se ministeriössä on turhauttavaa, että me koitetaan tehdä kaikkemme ja sitten samaan aikaan kuitenkin onko mahdollista, että näitä tukia lähdetään, Jussi Saramo mainitsit, että lähdetään ihan konkreettisesti perimään kunnilta takaisin? Se on mahdollista. Ja nostan myös sen esiin, että eihän nämä ole pelkät nämä koronatuet, vaan kunnat on saanut tuhansia, miljoonia muuta tukea. Eli kyllä tässä nyt, jos tässä tilanteessa, oppositiojohtaja Orpo taisi sanoa eilen, että kuntia on ylikompensoitu, että ne on saanut enemmän rahaa kuin he tarvitsevat. Niin miten tässä tilanteessa kunnat voi leikata koulutuksesta? En voi ymmärtää. Otetaan Marin ja Orpo keskustelun mukaan. Käytetään esimerkkinä Kouvolaa. Se on yksi kaupunki, joka on saanut reippaasti tällaista opetukseen tarkoitettua koronatukea, mutta samaan aikaan on tunnetuin myös erittäin pahoista, reippaista opettajien lomautuksista. Ja Kouvolassa sattuvat olemaan suurimmat puolueet SDP ja kokoomus. Hyväksyttekö Kouvolan toiminnan, Marin ja Orpo? No, tähän aivan yksiselitteinen vastaus. Hallituksen viesti kunnille on ollut se, että nyt ei pidä lomauttaa. Meidän aivan yksiselitteinen viesti koko tämän koronakriisin ajan on ollut se, että pitää välttää lomautuksia ja pitää välttää irtisanomisia. Ja se on juuri se syy, minkä takia me olemme ohjanneet kunnille poikkeuksellisella tavalla resursseja koronakriisin aikana. Koska me emme halua nähdä sitä, että opettajia tai kuntien muuta henkilöstöä, niitä henkilöitä, jotka tuottavat ihmisille peruspalveluita ja meidän lapsillemme laadukasta opetusta, varhaiskasvatusta, että näitä ihmisiä lomautetaan tai irtisanotaan. Nyt on väärä hetki tällaiselle politiikalle ja aivan yksiselitteinen viesti on se, että tätä ei voida hyväksyä ja varmasti tullaan hyvin tarkkaan katsomaan myös opetus- ja kulttuuriministeriössä se, että näiltä kunnilta voidaan periä takaisin kohdennettuja rahoja, mikäli sitten lomautuksia on toimeenpantu. Orpo. Kukaan ei halua lomauttaa yhtään kunnan työntekijää ja opettajaa. Kyse on siitä, että kunnat ja kaupungit on hyvin erilaisessa taloudellisessa tilanteessa. Jossain se taloustilanne on niin huono, että nämä tuet ei ole osunut riittävällä tavalla, että on jouduttu silti menemään lomautuksiin. Mutta mä haluaisin nyt palata myöskin siis tähän kokonaiskuvaan. Eli kyse on perusopetuksen rahoituksesta ja se on se, mikä pitää turvata. Ja mä haluan palata vielä valitettavasti siihen viime vaalikaudenkin keskusteluun siitä, miten lähes kaikki hallituksessa nyt olevat puolueet tai silloin oppositiossa olleet lupasivat koulutuksen kunnianpalautusta, vihreät lupaa joka käänteessä miljardin lisää koulutukseen. Se, mitä hallitus on nyt tehnyt, kaiken tämän suuren rahanjaon keskellä, on käytännössä muutaman 100 miljoonan lisäykset koulutukseen, ja ne on määräaikaisia rahoja. Muun muassa opettajien palkkaukseen ne on määräaikaisia rahoja, ja ei tämä näytä minusta kunnianpalautukselta. Eli nyt se, mihin pitää kiinnittää huomioon, on se, että saadaan pysyviä määrärahalisäyksiä ja nimenomaan perusopetukseen ja siihen, että kouluihin saadaan riittävästi opettajia. Perusopetukseen maailman parhaita korkeakoulutettuja opettajia, jotta he voivat tehdä työnsä hyvin. Ja minusta hallituksen linja on tässä väärä, samoin kuin tämä oppivelvollisuuden kasvattaminen. Siinäkin Palataan raha siihen menee väärään kohteeseen, ei siihen perusopetukseen. Kysytään vielä ihan tuohon edelliseen ja sitten vielä palataan tuohon Orpon esiin nostamaan asiaan näistä määrärahoista. Onko teistä joku, jolla riittää ymmärrystä siihen, että vaikka tällaisia opetukseen kohdistettuja koronatukia on tullut, niin sitten on kuitenkin jouduttu menemään lomautuksiin? Kuka ymmärtää sitten taas niitä kuntapäättäjiä, joissa on päädytty siihen, että opettajia ja varhaiskasvatuksen henkilökuntaa on lomautettu? Ei, mutta saako tähän nyt pakko kysyä tuolta Petteri Orpolta, koska me ollaan eli siihen ei liitä ymmärrystä, eli Saarikko kommentoi tätä hallituksen, että nämä tuet ovat määräaikaisia eikä sitä rahaa ole riittävästi. Ei ole tapahtumassa koulutuksen kunnianpalautusta. Korkeakoulutuksen osalta olemme tehneet pysyviä lisäyksiä korkeakoulutuksen perusrahoitukseen. Ja sama koskee muita koulutusasteita. Ja musta tästä on pakko nyt kysyä tarkentava kysymys Petteri Orpolta. Nyt me ollaan täällä puhumassa peruspalveluista, opettajien hyvinvoinnista, kouluista. Toisessa paneelissa 2 päivää sitten sanoit, että hallitus tuhlailee rahaa kunnille, että annamme turhaan ylimääräisiä rahoja. Niin miten nyt sitten tänään se ei olekaan ongelma?
Et mä toivon, että pysytään sitten linjassa illasta toiseen Oikein ja keskustelusta mielellään toiseen, tulen vastaamaan. koska tosiasia on se, että ilman näitä hallituksen lisätukia kunnille tässä vaikeassa ja poikkeuksellisessa koronatilanteessa me olisimme nähneet paljon enemmän opettajien ja niin kuin pääministeri sanoi, myös muiden kuntien arjen ammattilaisten lomautuksia. Ja te olette toistuvasti sanonut, että annatte liikaa rahaa. Kiitos. Eli Orpolle nopea kommentti, sitten Kyse on- ottaa Ohisalo ja Essayah. Kyse on siihen. siitä, että saadaan kun olla katsotaan mukana kuntataloutta kokonaisuutena, niin kuntataloushan on 600-700 miljoonaa tällä hetkellä plussalla, vaikka lähtötilanne oli aivan kaamea. Mutta siitä huolimatta tosi moni kunta on huonossa tilanteessa. Eli se suuri tuki, niin se on kohdentunut väärin. Meillä on, siis se ei ole kohdentunut oikein, jos Miten se on kohdentunut väärin? jos jotkut kunnat ovat siinä tilanteessa, että ne joutuvat näidenkin suurten kokonaistukimäärien keskellä leikkaamaan. Ja nyt pitää katsoa myöskin tulevaisuuteen, että kun se kuntien talouden perusta on heikko, niin miten sitten, kun tämä tuki ei ole enää mahdollista, nämä ylimääräiset tuet, mitä tehdään, kun ne määräaikaiset rahoitukset, joita hallitus on antanut, ne loppuu? Millä te ajattelette, että sen jälkeen pystytään huolehtimaan koulutuksesta? Ja kun lisäkuluja tulee muun muassa oppivelvollisuusien pidentämisestä, jota ei ole kompensoitu, mä oon huolissani enemmänkin vielä tulevista vuosista kuin juuri ehkä tästä vuodesta. Edessä on todella huonon näköinen näkymä, ja se, joka siitä kärsii, on perusopetus ja oppilaat. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro oliko myöntänyt Henrikssonille? Mulle. Kyllä. Joo, Henriksson Täällä me ollaan Essayah. Joo, ja Jalliksen sitten kanssa. hallitus saa vastata. Hyvä. Mäkin olen Me saanut ollaan Jalliksen kanssa odotettu näitä puheenvuoroja ja kohta me puhutaan tässä yhtä paljon kuin kaikki. Lähden siitä nyt, että ensinnäkin tämä Laura, joka kysyi tästä varhaiskasvatuksesta, erinomainen kysymys. Ei palata siihen. No ei saa pysytään palata, tässä mutta siihen keskustelussa. ei Kiitos. saanut myöskään vastata. Siihen on tehtävä jotain ja siinä on ongelmat vähän erilaiset. Pääkaupunkiseudulla on varsin iso ongelma myös ruotsinkielisellä puolella ja siihen pitää tarttua. Ja siinä on kuntapäättäjillä kyllä tosi paikka edessä ja myös Helsingin päättäjillä ja koko tämän Uudenmaan päättäjät ovat Anna-Maija siinä Henriksson, ratkaisun roolissa. Kokoomuksen esiin Kyllä, nostamat ongelmat, kokoomushan, voitko no se oli vastata väärin sammutettu. Nyt ollaan niin kuin maksettu väärää rahaa väärille kunnille. Mutta mun mielestä hallitus on yrittänyt kyllä tehdä parhaansa. Me ollaan maksettu näitä tukia, jotta tämän korona-ajan ylitse päästään hyvällä mielellä ja jotta opettajat jaksavat koulussa ja jotta kuntien ei tarvitsisi lomauttaa opettajia. Se on aina hankala ja se on usein väärä päätös. Ja nyt se, että kokoomus tarttuu siihen, että tulevaisuudessa rahat eivät tule riittämään, se on meidän yhteinen huoli. Sen takia meidän tarvitsee niitä työllisyystoimenpiteitä, meidän pitää nostaa tuottavuutta ja niin edelleen. Mutta joka tapauksessa Suomen etu on aina se, että panostetaan koulutukseen. Ja mä en oikein ymmärrä tätä väärin sammutettu problematiikkaa tässä, että ollaan maksettu yhtenä päivänä liian paljon rahaa, toisena päivänä liian vähän rahaa. Mikä on nyt sitten se oikea määrä? Ja sitten Essayah, Harkimo ja sitten otetaan vielä hallitus pääsee myös kommentoimaan. Niin, me puhutaan nyt tässä näistä koronalomautuksista, mutta nyt taitaa useimmilta unohtua se, että opetusala on niitä harvoja aloja, joilla ihan säännöllisesti kunnissa tehdään lomautuksia. Ja myöskin niin, että ne ihmiset, joilla ei ole vakinaista virkaa, niin heidät palkataan esimerkiksi elokuusta sinne toukokuun loppuun saakka. Eli valtava määrä joka tapauksessa tapahtuu koulutuksessa näitä lomautuksia. Ja tämä on väärin ja tästä pitää päästä eroon. Ja täytyy muistaa, että kuntatalous on erittäin huonossa jamassa suurimmassa osassa Suomen kuntia. Oikeastaan Helsinki taitaa olla niitä harvoja, jotka tekevät niin kuin plusmerkkistä tulosta. Ja tämä tilanne ei ole väistynyt mihinkään, vaikka nyt hetkellisesti onkin nämä koronatuet tulleet. Ja siinä mielessä niin kuin puhutaan totta kai siitä talouden suuresta kuvasta ja siitä, että millä tavalla meillä niin kuin ylipäätänsä meidän kansantalous pärjää, millä tavalla me pystytään pitämään hyvinvointipalvelut kunnossa, joista koulutus on ihan kaikkein keskeisimpiä ja tärkeimpiä. Sen verran tälle Lauralle haluan vastata, että on äärimmäisen tärkeää, että esimerkiksi näissä mitoituksissa siellä varhaiskasvatuksissa, että niissä ei kikkailla. Eli se täytyy muistaa, että ne on ryhmäkohtaisia, ei päiväkotikohtaisia ja pitää huolta siitä, että siellä on riittävä sijaispuoli kunnalla käytettävissään, jotta ei tule jatkuvasti ylikuormitusta näissä opetusryhmissä. Ja myöskin muistettava se, että ne tilat pitää terveenä ja hyväkuntoisina. Ne on niitä tekijöitä, jotka tuo laatua siihen varhaiskasvatuksen opetukseen ja varmasti lisää sitä alan houkuttelevuutta. Ja sitten vielä muistutan kuntalisistä, että kuntalisien kautta on mahdollisuus myöskin palkkaukseen vaikuttaa. Ja tuli paljon asiaa, eli Harkimo sitten Ohisalo on odottanut jonkun verran kommenttia ja Saramo saa sitten myös vastata kokoomuksen syytöksiin. Täällä on viisasta porukkaa istuu täällä, kun meillä on 300 kuntaa Suomessa, niin
tiedetään kaikkien niiden rahatilanne. Ja esimerkiksi Mikkeli tekee 20 miljoonaa tai 10 miljoonaa tappioita ensi vuonna, mutta ei saisi lomauttaa ketään. Ja ei se viisaus istu tässä pöydässä. Ei me voida täältä mennä käskeä kaikkia kuntia, että nyt te ette lomauta. Tämä on vähän kuin pääministerikin puhuu siitä, että yrityksetkään ei saisi lomauttaa, kun on korona-aika. Ei me voida semmoista viisautta täältä löytää. Mut En ole ikinä sanonut kyllä, että nyt korona-aikana ei voisi lomauttaa yrityksiä. Me olemme helpottaneet lomautuksia sen takia, että ei irtisanottaisi. Ei nyt pidä puhua ihan mitä sattuu. Saanko mä puhua loppuun? Ja sitten loppuun ja sitten Ohisalo ja Saramo. Niin kuin tähän alkuperäiseen kysymykseen. Mä tapasin viime viikolla varhaiskasvatuksen opettaja, joka teki 3 eri koulussa töitä ja hänen käsiin jäävä raha oli 1 700 € kuukaudessa ja hän elää Helsingissä. Ei hän sillä rahalla pysty elämään ja elättämään perhettään, jos on yksinhuoltaja vielä. Ja sitten toiseksi hän kertoi työtehtävistään, niin niissä työtehtävissä on niin paljon semmoista ylimääräistä kaavakkeiden täyttöä ja opettajakokouksia, että siihen itse työhön ei riitä aika, eli suunnitteluun ja opettamiseen, niin kyllä meillä tuo ruohonjuuritasollakin on vielä paljon tekemistä. Ja sitten Ohisalo, ja palataan vielä tähän hallituksen koulutuslinjan ja kokoomuksen syytökseen. Ohisalo, Saramo. Ja kuten Jallis tässä hyvin kuvaa, tältä ne tehdyt koulutusleikkaukset valitettavasti siellä kentällä ovat näyttäneet, kunnes tämä hallitus on tehnyt sen koulutuksen kunnianpalautuksen. Tekemistä riittää, mutta olemme jo nyt saaneet pysyviä menopanostuksia jokaiselle asteelle koulutuksessa. Eli Orpon väite siitä, että nämä olisi vain väliaikaisia, ei pidä paikkaansa. Ja toinen korjaus, toki se, tässä edellä sanottiin, että jos kunnan tilanne on vaikea, niin silloin ehkä koulutuksesta joudutaan leikkaamaan, sanoo kokoomus. No, Helsingin tilanne on ehkä ainoita, niin kuin tässä on todettu, hyviä tilanteita. Kokoomuslainen pormestari toi meille leikkauslistan koulutukseen, johon vihreät sai neuvoteltua yli 20 miljoonaa € lisää. Tänä vuonna koulutukseen panostetaan yhteensä enemmän ja oppilaskohtaisesti enemmän kuin koskaan aikaisemmin Helsingin historiassa. Ja vihreät on ollut varmistamassa tätä. Toivon, että tästä ei väännetä muita tulkintoja. Ja on toki harmillista se, että on tiettyjä kuntia, joissa nimenomaan niitä leikkauksia on kohdistettu sinne koulutukseen, kun me tiedetään, että koulutuksessa on se kaiken kasvun siemen, että meillä on tulevaisuudessakin yrityksiin niitä osaavia ihmisiä. Kyllä me edellisistä kriiseistä tiedetään, että osa ihmisistä on jätetty täysin ulkopuolelle ilman tukea, ilman kunnon koulutusta, ilman mahdollisuutta työhön, niin koulutus, kiitos, jos mikä nostaa meidät tästä vielä kriisistä. Yksi kommentti tähän teemaan, sitten tulee yksi vielä yleisökysymys ja OAJ:n vaalikoneesta. On reilua kuitenkin tunnustaa faktat. Eli pakko tarttua, että Helsingissä leikattiin perusrahoituksesta lopultakin neuvotteluiden jälkeen, kun oltiin saatu erityistukea. Se on fakta. Yhteensä Fakta lopulta on myös koulutukseen panostetaan enemmän kuin koskaan aikaisemmin pahalta. Helsingissä. Mulla meni todella ihon alle tämä kysymys, johon halusin vastata ensin, liittyy siihen, mitä Orpo sanoi, että on annettu tilapäisiä rahoja. Meillä esimerkiksi nyt varhaiskasvatuksesta, josta tämä kysymys oli, josta me ensin saatiin vastata, niin varhaiskasvatuksen ryhmäkokoja laskettiin, maksettiin pysyvästi koko se kustannus kunnille. Palautettiin oikeus kaikille lapsille, juuri niille, jotka eniten sitä varhaiskasvatusta tarvitsee. Pysyvästi rahoitus palautettu. Ei ole totta, että nämä rahat on vaan nyt niin kuin pätkärahoituksia. Ja sen takia se meni niin ihon alle, kun tähän alkuperäiseen kysymykseen, meillä pääkaupunkiseudulla se tilanne on varmaan vaikein. Meillä pääkaupunkiseudulla kunnat olivat tehneet kartellin. Ja sitä perusteltiin niin, että ei meidän tarvitse maksaa lastentarhaopettajille enempää palkkaa. Koska jos me ruvetaan kilpailemaan palkoilla, niin sitten naapurikin nostaa ja lopulta kaikki häviää. Mutta itse asiassa silloinhan ne lastentarhanopettajat voittaisivat ja siitä alasta tulisi huomattavasti houkuttelevampi, jolloin me saataisiin lisää myös niitä opettajapalvelua parannettua. Ja onneksi me onnistuttiin tämä kartelli, josta edes pääkaupunkiseudun me poliittiset päättäjät emme tienneet. Se paljastui vähän niin kuin puolivahingossa. Niin tässä on vaan hyvä esimerkki, mitä kunnat voi tehdä. Kyllä se on kuntien vastuulla. Toki me ollaan otettu nyt vastuuta siitä, että koulutusmääriä kasvatetaan, mutta koulutusmäärien kasvattaminen ei auta, jos siitä työstä ei tehdä niin inhimillistä, että sitä halutaan tehdä. Ja alalla halutaan pysyä myöskin. Hyvä. Mennään vielä eteenpäin. Kaikki pääsevät kyllä varmasti ääneen. Eli Helja, otetaan kysymys OAJ:n vaalikoneesta. Joo, ensin vielä muutama kommentti tähän, että aina puhutaan täällä leikkauksista, joka vuosi olemme huomanneet, mutta katsotaan myös tulevaisuuteen. Eli tänäkin keväänä niin hallituksella on mahdollisuus koulutuspoliittisessa selonteossa ja kehysriihessä tehdä sellaisia pitkään luotaavia ratkaisuja ja kuntavaaleissa tietenkin sitten kuntapäättäjien
Mutta täällä hyviä kommentteja, koko ajan keskustelu käy, sen haluan nostaa täällä myös, puhutaan koko ajan opettajista, mutta haluttiin myös muistuttaa, että esihenkilöt, rehtorit, päiväkodin johtajat ja muut ovat olleet varsin kovilla tässä korona-arjessa, että sen terveisinä täältä. Mutta OAJ:lla on tosiaan oma vaalikone ja se on avattu nyt jo ehdokkaille. Se avataan kaikille kansalaisille maaliskuussa. Siellä oli jo monta sataa vastausta tullut eri puolueista ja toivomme, että myös kaikki te kuntavaaliehdokkaina käytte vastaamaan siihen meidän kuntavaalikoneeseen. Mutta siellä oli eräs kysymys, joka kovasti jakoi niin puolueita kuin puolueiden sisällä. Ja nyt kysynkin tämän kysymyksen teiltä, eli tulisiko yli 3-vuotiaat ohjata ensisijaisesti päiväkotien varhaiskasvatukseen? Kyllä vai ei? Otetaan ne laput nyt sieltä. Eli tulisiko yli 3-vuotiaat ohjata ensisijaisesti päiväkotien varhaiskasvatukseen? Mikä on se toinen vaihtoehto? Kyllä vai ei? Täällä kysyttiin, että mikä on siis Mikä on toinen vaihtoehto? vaihtoehto? Kotona varhaiskasvatus. Niin se on sitten Näinkö? teille joku muu vaihtoehto, kun tässä kysytään sitä ensisijaisuutta. Eli kyllä, jos Yli ensisijaisesti. 3-vuotiaista on kysymys ja ensisijaisesti päiväkotien varhaiskasvatukseen. Joo, hyvä. Eli otetaan ei-sanojat, eli Saarikko, Halla-aho. No mulle tämä kysymys viesti ennen kaikkea siitä, että pitää olla perheillä valinnanvapautta. Mä oon viime päivinä vastannut kysymyksiin, että pitäisikö kotihoidon tukea rajata, pitääkö yksityisiä päiväkoteja rajata. Mun mielestä on hienoa, jos meidän kunnat pystyy säilyttämään perheille erilaisia vaihtoehtoja, ryhmiksiä, jopa perhepäivähoitoa laadukkaalla tavalla, päiväkoteja hyvin erityyppisiä, erilaisilla painotuksilla, erilaisilla ryhmillä. Et mä oon kyllä aina edistän semmoista ajattelua, joka tuo ihmisille enemmän itselleen mahdollisuuden valita, kunhan kuntapäättäjät pitää laadusta huolta. Halla-aho lyhyesti. Niin, kysymys oli epäselvä ja on vähän erikoista, että kysymälläkään ei saa selvyyttä siihen, mikä on se vaihtoehto tälle, että pitääkö lapset laittaa ennen kaikkea päiväkoteihin varhaiskasvatukseen. Meidän mielestämme on tärkeää, että mahdollisuus kotihoitoon säilyy. Se huomioi paremmin perheiden erilaiset olosuhteet. Tässä ilmeisesti perusteluna on jälleen se, että vanhempi, joka on kotona hoitamassa lapsia, on pois työmarkkinoiden käytöstä, mutta aivan yhtä hyvin voidaan sanoa, että jos kaikki lapset pannaan kotihoidosta päiväkoteihin, tarvitaan lisää henkilökuntaa, joka on pois muiden työmarkkinoiden käytöstä. Kotihoito on 3. Mari. Itse kyllä näen hyvin vahvasti ja sosiaalidemokraatit näkevät varhaiskasvatuksen osana meidän lasten ja nuorten koulutuspolkua ja sen takia pidämme erittäin tärkeänä sitä, että varhaiskasvatus on laadukasta, kaikilla on siihen mahdollisuus osallistua ja pidän kyllä selvänä sitä, että pitäisi ensisijaisesti pyrkiä varmistamaan ihan jokaisen nuoren hyvä koulupolku sille, että on mahdollisuus osallistua sinne varhaiskasvatuksen piiriin. Mutta näihin äskeisiin puheenvuoroihin täällä tuli niin sakeita väitteitä, että ne on pakko oikoa. Ensinnäkin edustaja Harkimo täällä esitti, että hallitus olisi tai me olisimme halunneet kieltää yrityksiä lomauttamasta. Päinvastoin. Alkukeväästä tai keväällä, kun korona iski päälle, me nimenomaisesti toimme lainsäädäntöä, jolla helpotettiin lomautuksia niin, että voitaisiin välttää irtisanomisia. Että ei täällä nyt ihan mitä tahansa pitäisi voida puhua. Mutta mitä tulee sitten julkiseen puoleen, niin hallitus on tukenut kuntia. Hallitus on tukenut kuntia sen vuoksi, että kunnissa julkisella puolella pidettäisiin huolta peruspalveluista, pidettäisiin huolta koulutuksesta, ei irtisanoistaisi, mutta ei myöskään lomautettaisi. Mutta yritysten lomautuksia on helpotettu sen vuoksi, että voitaisiin välttää irtisanomisia. Ja vielä Essayah tähän varhaiskasvatuskysymykseen. Niin, kristillisdemokraateille on äärimmäisen tärkeää, että vanhemmilla on oikeus valita se lastensa hoitomuoto. Ja me puolustamme esimerkiksi alle 3-vuotiaiden kohdalla ihan tätä nykyistä kotihoidon tukea ja myöskin niitä kuntalisia joka puolella Suomea. Mutta sitten kun tullaan yli 3-vuotiaiden tilanteeseen, niin olemme muun muassa vasta julkaistussa koulutuspoliittisessa ohjelmassa nostaneet esille sen, että tämä esikoulu voisi olla vapaaehtoisena maksuttomana 2-vuotisena kokeiluna, jota onkin monissa kunnissa lähdetty viemään eteenpäin, niin kyllä kannatamme esimerkiksi sitä ja katsomme, että on tärkeää, että kaikilla lapsilla on mahdollisuus saada tasaveroiset valmiudet sitten, kun lähdetään koulutielle. Henriksson. Joo, kun verrataan Suomea muihin Pohjoismaihin, niin tilastoista näkyy myös se, että Suomessa varhaiskasvatuksessa on vähemmän lapsia kuin esimerkiksi Ruotsissa. Ja juuri sen takia niin hallitushan on panostanut nyt siihen. Ollaan palautettu subjektiivinen päivähoito-oikeus, erittäin tärkeä asia. Ja
kyllä minäkin näen sen niin ja RKP näkee sen niin, että jokaisella lapsella on oikeus laadukkaaseen varhaiskasvatukseen. Ja toisaalta toki perheellä pitää olla valinnan mahdollisuuksia, mutta kyllä me halutaan panostaa siihen laadukkaaseen varhaiskasvatukseen ja siihen, että joka kunnassa on sitten paikkoja näille yli 3-vuotiaille ja tietenkin myös nuorimmille lapsille, pienimmille lapsille. Mutta tämä on äärimmäisen tärkeä asia. Sitten se, mitä Essayah nosti esille tässä erittäin hyvin, niin hallitushan on lähtenyt nyt siihen, että tehdään näitä kokeiluja, yritetään katsoa nyt, miten tämmöinen 2-vuotinen esikoulu toimisi, ja monessa kunnassa ollaan lähdetty tähän nyt liikkeelle. Se on erittäin hyvä asia ja hyvä kokeilu. Hyvä. Mennään nyt tähän oppivelvollisuuden laajenemiseen. Sehän tapahtuu ensi syksynä ja kunnissa valmistaudutaan joka tapauksessa kuumeisesti tähän maksuttomaan opetukseen. Eli mistä hankitaan esimerkiksi läppärit tai ammattikoululaisten kalliit kokkiveitset? Mitä vastaa hallitus, kun kunnista sanotaan, että valtion lupaamat rahat eivät riitä näihin hankintoihin? Marin. Kyllä me tulemme huolehtimaan siitä, että kun oppivelvollisuus laajenee, joka on todella tärkeä asia, se on meidän suurin tulevaisuusuudistuksemme, meidän pitää varmistaa, että jokainen lapsi ja nuori saa vähintään sen toisen asteen koulutuksen, koska se on ainoa tae sille, että voi tulevaisuudessa työllistyä. Tämä on todella tärkeä tulevaisuusuudistus ja olen iloinen siitä, että OAJ on tätä lämpimästi tukenut ja samalla me tulemme tietenkin huolehtimaan siitä, että kunnille nämä resurssit turvataan, eli että kunnat eivät ajaudu pulaan sen takia, että oppivelvollisuutta laajennetaan. Mutta on myös tärkeää huomioida se, että tämä on tärkeä tasa-arvoteko meidän nuorillemme. Aika monissa perheissä joudutaan tällä hetkellä kamppailemaan sen kanssa, kun ei ole varaa maksaa kurssikirjoja, ei ole varaa maksaa niitä materiaaleja, joita opiskeluun tarvitaan. Todella monissa perheissä ja todella monet nuoret tuskailevat tämän tilanteen kanssa. Ja tämä on hirveän tärkeä tasa-arvoteko, että nyt vihdoin viimein toisen asteen koulutus muuttuu maksuttomaksi. Eli voidaanko siellä kouluissa, jotka nyt näitä hankintoja kilpailuttavat, kodeissa voidaan luottaa, kuntapäättäjät voivat luottaa, eli tavallaan myös nämä materiaalit, kaikki tähän oppivelvollisuuden laajentamiseen liittyvät asiat, niin valtio korvaa ne siis täysimääräisesti, näinkö on? Ilman muuta me lähdemme siitä, että kun me tuomme lainsäädäntöä, niin samalla me korvaamme näitä kustannuksia. Orpo, uskotko? Siis kunnista kaikkialta tulee se viesti, että näitä ei ole riittävästi kompensoitu, ja tämä on myöskin Kuntaliiton laskelma. Ja se tarkoittaa sitä, että sitten leikataan muualta. Mutta tähän oppivelvollisuusikään sen nostoon, niin se liittyy myös tähän varhaiskasvatukseen itse asiassa, josta äsken puhuttiin, johon en saanut vastata, mutta ei sillä ole väliä vastaa nyt. Eli saa hoitaa lasta kotona 3-vuotiaaksi ja muutenkin, mutta sen jälkeen meidän mielestämme pitäisi saada niin moni pieni lapsi, niin tyttö kuin poika sinne varhaiskasvatukseen, jota annetaan päiväkodeissa. Kysymys oli aivan selvä. Ja siellä on ne korkeakoulutetut varhaiskasvatuksen opettajat. Ja kun me saadaan ne lapset pienestä pitäen varhaiskasvatuksen piiriin, herra opetusministeri, niin he saa parhaat mahdolliset valmiudet sille jatko-opinnoille. Ja he pärjää koulussa, siellä perusopetuksessa, ja he saa riittävät taidot, lukutaidon, kirjoitustaidon, ja he pärjää toisella asteella ja valmistuu siellä. Eli me ei tarvittaisi tällaista pakkoa ja lakia olla vielä siellä, vaan autetaan varhaiskasvatuksesta koko matka ja tuetaan jokaista lasta pääsemään siitä, koska nyt tämä johtaa siihen, että kunnat joutuu leikkaamaan jo tulevana vuotena ja miettimään, että millä ne tietokoneet hankitaan, mistä kirjat. Ja minusta oli väärä päätös, mutta nyt täytyy miettiä, miten sen kanssa pärjätään. No niin, se päätös on tehty ja puhutaan nyt vielä sitä käytännön toteutuksesta. Eli kun tuossa viitattiin Kuntaliitonkin laskelmaan ja on puhuttu, että tämä aikataulu on kuntien kannalta, kuntapäättäjillekin hyvin tiukka. Mutta jos sitten kunnissa koetaan, että rahaa ei tule riittävästi niiden kustannusten mukaan, niin onko tässä nyt vaara, että sitten sitä opetuksesta tai muusta lähdetään leikkaamaan? Tuossa Essayah nyt nyökyttelee, niin vasta ensin. Juuri näin on vaarana, eli 90-luvun tapaan niin ruvetaan sitten pyyhekumia puolittamaan, koska tässä on se vaara, että nämä rahat menevät niihin koulumatkoihin, ne menevät läppäreihin. Meillä valtiovarainvaliokunnassa katsottiin sitä, että paljonko tuota rahaa on per oppilas nyt ensi syksynä. 200 euroa. 200 euroa. Silläkö ostetaan läppärit ja lukiokirjat, silläkö ostetaan kampauspäät ja kokkiveitset. Eli on aivan selvää, että tämä on raskaasti alirahoitettu tämä uudistus ja tällä tavalla sysätään kunnille tämä oppivelvollisuusiän kategorinen pakollinen nostaminen. Ja tämä on kyllä hallitukselta vastuutonta politiikkaa. Meidän olisi pitänyt esimerkiksi tätä oppimateriaalin lisää lähteä laajentamaan siten, että pidetään huoli, että kenelläkään ei jää se toinen aste suorittamatta sen tähden, että vanhempien varallisuus ei anna siihen myöden. Ja myöskin sitten niin, että olisimme pitäneet huolta siitä, että
näitä koulutusvalmiuksia sinne toiselle asteelle siirtyessä, niin niihin panostettaisiin, että meillä on niitä nuoria, jotka pysyvät siellä toisella asteella. Kyllähän tälläkin hetkellä lapset ja nuoret hakevat toiselle asteelle, mutta he eivät pysy siellä, koska valmiudet eivät ole riittävät. Ja tähän hallituksen tämä uudistus niin ei kiinnitä riittävästi huomiota. Saramo, kovaa kritiikkiä tulee ja kuntakentän viestiä nyt sitten oppositiopuolueelta. Ensiksi pyydän anteeksi ministeri Orpon, kun puheenjohtaja Orpon kanssa katsottiin tuonne taululle, kun siellä lukee, että ministeri oli puhunut lasten tarhanopettajista eikä tiesin sen varhaiskasvatuksen opettajista. Tässä kun innostuu, muutama asia menee ihon alle, niin sitä rupeaa puhumaan läpi ja päähänsä. Ja tämä on nimenomaan semmoinen aihe, jonka kyllä koen hyvin vahvasti, että minusta on todella vastuutonta, että oppositiopuolueet tällä hetkellä lietsovat kuntia koulutusleikkauksiin vedoten siihen, että oppivelvollisuuden pidentäminen johtaisi leikkauksiin. Orpo juuri tässä vähän aikaa sitten sanoi, kuinka kunnat ovat saaneet liikaa rahaa. Ja nyt kun ajatellaan siis, mulla ei ole semmoista, meidän ministeriön virkamiehet ovat laskeneet 10 miljoonaa pienemmän summan kuin Kuntaliiton, joka loppaa kunnille mahdollisimman paljon rahaa summan. Eli 10 miljoonaa on se ero. Tätä voidaan verrata vaikka oikeistohallituksen AMIS-reformiin, jossa ero oli 200 miljoonaa. No nyt se on 10 miljoonaa. Hallitus on sitoutunut palaamaan tähän asiaan, niin kuin pääministerikin taisi jo sanoa. Jos se maksaa enemmän, niin kunnille lisätään rahoitusta, jotta tästä kunnat eivät, yksikään kuntapäättäjä ei voi mennä hallituksen selän taa ja leikata tähän vedoten, koska tämä tullaan 100% maksamaan. Ja kuten sanottu moneen kertaan, niin ekonomistien mukaan tämä myös maksaa itsensä takaisin, myös kunnille kasvavina verotuloina. Hyvä, eli tuossa nyt on vuonna 2047. kahdelta suultakin on tullut sekä pääministeriltä että opetusministeriltä lupaus siihen, että kyllä tämä oppivelvollisuuden pidentäminen ja materiaalit ja kaikki siihen liittyvä käytännön asiat, kyllä rahaa riittää. Mutta mennäänpä eteenpäin, meillä on vielä muutama erittäinkin tiukka teema odottamassa. Kiitos Eeva, ja täällä tosiaan niin kuin näette, niin keskustelu käy kuumana ja oppivelvollisuus on se, joka näköjään eniten täällä keskustelua aiheuttaa. Mutta katsotaanpa, meillä on Minna Palovuori, joka on Kangasalalta valmistellut meille kysymyksen. Kangasalta. Nyt voitaisiin... Se on pirkanmaalaisena pakko korjata. Hyvä, Kangasalta. totta. Hän on pirkanmaalainen, aivan loistava opettaja. Hän on tehnyt teille kysymyksen. Kuunnellaan Minnan kysymys. Moikka. Mä tulin esittämään teille kysymyksen koskien perusopetuksen järjestämistä tulevaisuudessa täällä koko Suomessa, koska musta tuntuu, että tämä aihe, mihin ei ole kiinnitetty ihan tarpeeksi huomiota. Meillä on aika kahtia jakautunut tilanne kunnissa. Osa kunnista on tosi pieniä ja ihmisiä ei oikein mennä riittää, ja sitten taas on isoja kaupunkeja, joissa väkimäärä jatkuvasti kasvaa, ja kunnat joutuu joka tapauksessa aikamoiseen mietinnän eteen, kun pohditaan kaikkia kuntalaisille tarjottavia peruspalveluja, kuten perusopetusta. Samaan aikaan kunnissa rahat on loppu ja leikkauslistat on pitkiä, ja valitettavasti musta tuntuu, että koulutukseen kohdistuvat leikkaukset niin on ollut aika lailla semmoisia hätäratkaisuja, ja niissä ei ole paljonkaan mietitty pedagogiikkaa tai opetuksen laatua tai edes niiden lasten parasta. Siksipä mä kysynkin teiltä, miten teidän mielestänne perusopetusta tulisi järjestää eri puolilla Suomea tulevaisuudessa? Se oli erinomainen kysymys Minnalta, ja nyt olen hiukan tällainen keskusteluteurastaja tässä. Eli tämä teema on niin kiinnostava, että vähän pohjustan sitä, eli toivotaan, että tässä seuraavassa pätkässä Minna saa kysymyksensä vastauksen. Eli koulujen lakkauttamistahti on ollut siis reipasta, ja viimeisen 20 vuoden aikana on lakkautettu noin 1700 peruskoulua, ja Opetushallituksen selvityksen mukaan seuraavan 20 vuoden aikana vähintään 500 koulua on lakkauttamisen alla. Ja tämähän on nyt sitten kaikkien tulevien kuntapäättäjien edessä. Ja otetaanpa lappuäänestys. Ottakaa laput sinne valmiiksi. Ja kysymys kuuluu: ikäluokkien pienentymisen vuoksi kouluverkon säilyminen edellyttää nykyistä suurempia kuntia, kyllä, ei. Kuntia, kyllä. No, en jotenkin ylläty, että täällä on tämä... Aika selvä jakauma. Aika selvä jakauma. Täällä on tämä sektori on punaisilla, ja Annika Saarikon vastaus nyt ei kauheasti yllätä. Mutta käytänkö sen silti? Yritän yllättää, nimittäin mulla on tähän ihan konkreettinen ehdotus.
ongelma on juuri niin kuin tässä Pirkanmaalta kuvattiin. Ja jos tämä meno jatkuu, niin kuntapäättäjän tehtävä ei ole hirveän inspiroiva. Se on silloin koulujen lakkauttamisen tehtävä. Siksi keskusta esittää, että otetaanpa nyt tosissaan se hallitusohjelmaan tehty kirjaus pienten lasten, siis koulupolun alkupään varhaisten kouluvuosien järkevämmästä järjestämisestä. Meillä on siihen varattuna myös rahaa ja mä haluan, että me toteutetaan siitä järeä kokeilu. Se tarkoittaa siis sitä, että nykyinen esiopetus, joka on tuotu tiiviimmäksi osaksi koulupolkua, nähdään merkittävänä osana. Ja mun oma eskarilainen, mä näen hänestä joka päivä, miten ne kouluvalmiudet kehittyy. Se ja ykkös-kakkosluokka nivotaan tiiviimmäksi paketiksi yhteen. Meidän pitää ratkaista tiettyjä kelpoisuuskysymyksiä, mutta ensisijaisesti niin kuin mun viesti on se, että pienten lasten koulu pitää pystyä tarjoamaan mahdollisimman lähellä. Että ne koulumatkat ei muodostu kohtuuttomiksi siinäkin osassa Suomea, ja niitä kuntia on muuten jatkossa paljon, jossa pieniä lapsia on vähän. Vaikka syntyvyys ja sen lasku on nyt pysähtynyt, tilanne on joka tapauksessa seuraavina vuosina merkittävästi muutoksessa. Eli mun esitys on se, että tehdään tällainen pienten lasten koulumalli niin, että voidaan turvata ainakin sinne 3. luokkaan asti opinnot lähellä, ja tehdään tästä varhaisista vuosista koulupolun alusta tiiviimpi paketti. Maria Ohisalo, vihreät vaikuttavat hyvin paljon kuntapolitiikassa isoimmissa kaupungissa. Riittääkö tuo Saarikon ehdotus siihen vai näetkö, että joka tapauksessa, jotta kun ikäluokat pienenevät, niin myös kuntayksiköiden pitäisi olla suurempia? No haluan sanoa, että Saarikon Annikan esitys olen ihan samaa mieltä siitä. Me vihreät kannatetaan myös sitä, että kaikista pienimmät lapset saisivat siellä varhaiskasvatusmahdollisuuden, koulumahdollisuuden aivan siellä arjessa lähellä, ja näitä kannattaa nivoa yhteen. Musta on tosi hyvä tavoite, joka meidän kannattaa hallituksena ottaa hyvin haltuun ja viedä sitä eteenpäin. Yksi toinen konkreettinen kysymys on myös se, jota me ratkotaan paraikaa koulutuspoliittisen selonteon työstössä. Eli kun ikäluokat pienenevät ja sitä rahaa sitten koulutuksen puolelta paikoin ehkä sitten jää myös käyttämättä verrattuna aikaisempiin vuosiin, niin tämä raha pitäisi käyttää sen koulutuksen laadun parantamiseen. Että sitä ei vain oteta täysin siltä sektorilta pois. Ja tällä me voitaisiin myös varmistaa sitä, että ne kaikista vaikeimmassa asemassa olevat lapset erityisesti pääsisivät vaikkapa sinne varhaiskasvatuksen piiriin. Koulutushan on todella suuri tasa-arvokysymys, yhdenvertaisuuskysymys monella tavalla. Ohisalo, voidaanko tällainen kuntamäärä ikääntyvien ikäluokkien, kun me tiedämme tämän syntyvyystilanne, voidaanko tällainen kuntaverkosto, näin paljon kouluja ja näin paljon kuntia, voidaanko sitten pitää seuraavien vuosien aikana, jos puhutaan vaikka 10-20 vuotta eteenpäin? No tämä hallitus on sitoutunut tekemään sote-uudistuksen, joka helpottaa kuntien tilannetta. Sen jälkeen täytyy pohtia sitä, millaisia tehtäviä kunnissa on, voiko niitä mahdollisesti järjestää uudella tavalla, että ei tehdä ehkä päällekkäistä työtä läheisissä kunnissa. Pääasiahan on se, että ihmiset voi hyvin niissä kunnissa, että ne arjen tärkeimmät palvelut on siellä jokaisen saatavissa ja ne on laadukkaita. Ja opposition kommentoittaa Orpo, Halla-aho ja sitten Mari saa vastata tähän kuntaverkon laajuuteen. Tosiasia on se, että meillä on valtava määrä pieniä kuntia, jossa hädintuskin syntyy sitä pientä luokallista lapsia, ja silloin se ongelma on nimenomaan se, että miten niihin kuntiin saadaan elinvoimaa. Ja tästä tullaan kokoomuslaisen kuntapolitiikan ytimeen. Me halutaan miettiä sitä, miten jokaiseen Suomeen saadaan elinvoimaa, miten siellä hoidetaan edellytykset kuntoon niin, että sinne syntyy työpaikkoja, yrityksiä, verotuloja, ja siellä myöskin nuoremmat ihmiset, lapsiperheikäiset ihmiset voivat työskennellä ja elää hyvää tasapainoista elämää. Se on ainut tapa, millä me pidetään huolta siitä, että kunnissa säilyy myöskin koulut. Että se, että jos ei kunta pysty ja jos lapsimäärät on pienet, niin se ohjaa vääjäämättömästi siihen, että sitten se koulumatka pitenee. Ei siihen niin kuin ole mitään muuta poppakonstia, jotain etäopetusta voidaan kokeilla. Eli kokoomuslaisella politiikalla hyvää elinkeinopolitiikkaa, yrittämisen edellytyksiä, työpaikkoja, elämisen edellytyksiä, niin silloin siellä on myöskin lapsia ja perheitä ja kouluja. Halla-aho. Suomessa väestökehitys ja maan sisäinen muuttoliike on sen kaltaista, että kouluverkkoa tullaan väistämättä supistamaan täysin riippumatta siitä, mitkä ovat poliittiset voimasuhteet. Meillä kyläkoulut rakennettiin aikana, jolloin kylillä oli lapsia paljon. Nyt lapsia on vähemmän, ja kun Suomella ei ole öljyä eikä timanttia, niin Suomi ei voi pyörittää tyhjiä kouluja. Mutta kunnat panevat kouluja kiinni myös puhtaasti säästösyistä, vaikka ne koulut sinänsä olisivat oppilasmäärien puolesta elinkelpoisia, ja tämä liittyy suoraan kuntien talouteen. Jos kunnille annetaan lisää tehtäviä osoittamatta niiden tehtävien hoitoon
riittävää lisärahoitusta, kuten vaikkapa oppivelvollisuuden pidentämisen osalta, niin silloin kunnat joutuvat hakemaan säästöjä sieltä, mistä ne lainsäädännön puitteissa voivat sen tehdä, eli karsimalla omaa kouluverkkoaan. Kuntien yhdistäminen ei valitettavasti tätä ongelmaa tule ratkaisemaan, koska ne laita-alueiden kyläkoulut pannaan joka tapauksessa kiinni riippumatta siitä, mihin kuntaan ne kuuluvat. Kyllä me lähtisimme nyt ennen kaikkea kuitenkin siitä, että kunnissa ja ylipäätään julkisessa taloudessa, paitsi aivan kuten kollega Orpo sanoi, pyritään edistämään kuntien taloutta ja elinvoimaa luomalla työpaikkoja ja edistämällä työllisyyttä, niin myös panemalla menoja tärkeysjärjestykseen ja että valtakunnan tasolla päättäjät harjoittaisivat pidättyväisyyttä, eivätkä pyrkisi voittamaan vaaleja lupaamalla ihmisille sellaisia palveluja, joiden rahoitus käytännössä sysätään kuntien järjestettäväksi ja silloin pakotetaan kunnat hakemaan säästöjä tällaisilla keinoilla. Maria Henriksson hallituksesta, mikä on semmoinen järkevä väestöpohja, jos mietitään vaikka kunnissa lukioita? Meillä on hyvinkin pieniä lukioita ja ne lähinnä kilpailevat kuntarajojen yli oppilaista, jotta ne pysyvät hengissä. Mikä olisi se järkevä väestöpohja muun muassa, että olisi tällainen lukio, jossa on esimerkiksi kielivalikoimaa tarjota sitten nuorille? Maria Henriksson. No ensinnäkin terveiset Minnalle Kangasalle. Itselläni on ollut ilo myös käydä tutustumassa siellä Kangasalla opetuksen järjestämiseen ja kouluihin, ja se on ollut kyllä vaikuttavaa se työ, mitä sielläkin tehdään. Mutta tähän kuntakysymykseen ei ole mitään sellaista ihannekuntamäärää tai kuntakokoa edes. Kunnat ovat erilaisia ja se on rikkaus, mutta pidän toisaalta myös aika selvänä sitä, että todennäköisesti kuntia tulee tulevaisuudessakin yhdistymään. Me tulemme näkymään kuntaliitoksia ja sitä kautta kuntien määrä tulee vähenemään. Tämä toisen asteen koulutuksen kokonaiskysymys on hieman moniulotteisempi, koska itse asiassa jo tällä hetkellä esimerkiksi isommilla kaupunkiseuduilla toisen asteen koulutusta järjestetään yhdessä vaikkapa sen koko kaupunkiseudun tai alueen kanssa tai maakunnallisesti. Eli ei se ole niin, että yksi kunta yksin järjestää vaikkapa toisen asteen koulutusta, vaan yhteistyötä tehdään tässäkin, ja se on tärkeää, että on erilaisia mahdollisuuksia ja malleja vahvistaa toisen asteen koulutusta. Ja samaa mieltä olen myös ministeri Saarikon kanssa siitä, että vaikka kuntakoko tulisi kasvamaan tai kuntia olisi tulevaisuudessa vähemmän, niin kyllä meidän pitää silti pyrkiä siihen, että se lähikoulu olisi lähellä, että varsinkin peruskouluikäisillä eivät ne matkat muodostuisi aivan liian pitkiksi. Eli kyllä meidän pitää pitää niistä lähipalveluista huolta, mutta todennäköisesti kouluja tullaan jonkun verran tulevaisuudessa supistamaan ikäluokkien pienentymisen vuoksi. Ja todennäköisesti me tulemme myös näkemään kuntaliitoksia tulevaisuudessa, mutta ei vain iso ole kaunista, vaan kyllä meillä tulevaisuudessa Suomessa on monenkokoisia kuntia. Henriksson. No, on äärimmäisen tärkeää, että meillä on edelleen lukioita Suomessa ja että niitä on riittävästi, mutta toki tilanne on myös se, että monessa kunnassa on se oma lukio ja ne kilpailee sitten sen vieressä olevan kunnan lukion kanssa. Ja tässä toivoisin itse, että kuntien välillä olisi vielä enemmän yhteistyötä, koska aina pitäisi ajatella, mikä on niin kuin oppilaan näkökulmasta se paras ratkaisu. Ja oppilaalle on tärkeää se, että on riittävästi valinnan mahdollisuuksia, että myös lukiosta voi valita niitä muita kieliä kuin niitä tavanomaisia, että voi myös valita sellaisia aiheita, jotka eivät ole niin tavallisia. Silloin tarvitaan sitä kuntien ja seutujen yhteistyötä vielä enemmän kuin tänä päivänä. Ja mekin lähdemme RKP:ssä siitä, että sen lähikoulun pitää olla lähellä. Pienet lapset pitää saada käydä sitä koulua siinä lähiympäristössään. Mutta sitten on vääjäämättä niin, että Suomi on niin kuin tässä myös Minna nosti esille, niin meillä on erilainen tilanne eri kunnissa. Toisaalta me ollaan nyt korona-aikana myös nähty, miten 1-2 tilanne voi muuttua. 1-2 ihmiset ovat etätyössä, 1-2 onkin mahdollista tehdä sitä työtä pienemmästä paikkakunnasta käsin ja niin edelleen. Digitalisaatio tuo tulevaisuudessa myös mahdollisuuksia, ja kun pidetään huolta elinvoimasta, kuntien elinvoiman on äärimmäisen tärkeää. Siinä ne työpaikat on sitten ratkaisevassa roolissa. Mutta varmasti on niin, että tarvitaan myös kuntaliitoksia. Varmasti kukaan ei osaa sanoa, että mikä on se määrä. Se ei ole itseistarkoitus, vaan se on nimenomaan kuntalaisten, asukkaiden etu, joka on se, joka ratkaisee, mikä on se viisain tapa. Ja siinä kuntapäättäjät ovat itse keskeisessä roolissa.
Harkimo, etäopetusta on harjoiteltu nyt korona-aikana. Onko siitä ratkaisuksi näiden vähäväkisten alueiden kouluille ja opetukselle? Ihan täysinhän opettajat eivät siitä ole pelkästään innostuneita. Se on myös aika kuormittava asia sekä oppilaille että opettajille. Mä en usko, että etäopetus on se ratkaisu ollenkaan. Kuntaliitoksia, mä en usko, että niitä tulee niin paljon, mutta tänä päivänä voisi kunnat jo alkaa yhdistelemään ja tekemään semmoisia asioita, missä ne säästäisi rahaa. Niitä on paljon semmoisia, jos meillä on yli 300 kuntaa, niin jos on 3000 ihmisen kuntaa vierekkäin, niin on paljon semmoisia asioita, mitä nämä kunnat voisi yhdistää, missä ne voisi säästää rahaa, kun ne tekee yhdessä. Ja koulutus on yksi tämmöinen asia, mitä ne voisi tehdä, mutta etäopetukseen mä en usko, että se tulee olemaan mikään ratkaisu, mutta sitä voi myös käyttää ja se voi olla yksi keinovalikoima tähän. Onko täällä joku, joka uskoo, että etäopetus voisi olla sitten se ratkaisu, että vähän poliitikotkin pääsevät helpommalla, ei tarvitse lakkauttaa koulia eikä tarvitse lähteä viemään näitä epäsuosittuja kuntien yhdistymisiä esiin. Eli Saarikko. No kyllä mä ajattelen, että tämä digitaalinen loikka, joka on otettu, tuonut paljon hyvää, paljon myös haasteita, voi olla vastaus esimerkiksi siihen, mitä Anna-Maija Henriksson nostaa esiin, että vaikkapa vieraiden kielten opiskelu, kun pienissä kunnissa ei muodostu ryhmää jonkun vieraan kielen opiskelusta, miksi ihmeessä me ei mahdollistettaisi sitä, että kaikilla olisi yhdenvertaiset oikeudet lapsilla ja nuorilla ja mahdollistettaisiin, että sitä voitaisiin opiskella etänä. Ja musta on tosi hyvä, että täällä puhutaan nyt muustakin kuin monta kertaa mainitusta Helsingistä, kun mä ajattelen niin, että meidän tehtävä on luoda semmoista lainsäädäntöä, semmoista rahoitusta, että asuinpaikasta riippumatta lapsella on oikeus hyvään koulutukseen. Se on ollut suomalaisen yhteiskunnan kulmakivi ja sen takia nämä uudet ratkaisut, kaikki me kannatetaan, että joo, lähellä, mutta miten se oikeasti toteutetaan maassa, missä syntyvyys on romahtanut viimeisen 10 vuoden aikana. Tämä on vakava kysymys seuraavalle valtuustokaudelle ja siksi me ollaan tosissaan yritetty miettiä sitä mallia, millä edes ne ensimmäiset vuodet voidaan taata siinä lähellä. Kun sillä koulutuksella, vaikka sillä peruskoululla, on myös se elinvoimamerkitys. Kun lapsiperhe pohtii, mihin ne muuttaa, niin totta ihmeessä ne kysyy ensimmäisenä ja katsoo kartasta, missä on päiväkoti, missä on koulu. Ne tuo elinvoimaa. Orpo Saramo. Etäopetusta voidaan käyttää täydentävänä ja lisäävänä opetuksen muotona harvempaan asutussa Suomessa ja pienemmissä kouluissa. Ja sitten se on hyvä kriisiapu esimerkiksi korona-aikana. Mutta kyllä ja hatunnosto opettajille siitä, kuinka hienosti tämä korona-ajan opetus on hoidettu. Mutta samaan aikaan korona-aika näyttää ainakin mulle sen 2 koululaisen tai yläkoululaisen ja lukiolaisen isänä, että kyllä siinä niin valtava merkitys on sillä opettajan ja oppilaan kohtaamisella, sillä lähiopetuksella, sillä niin kuin henkilökohtaisella kontaktilla. Toisaalta lapset on yksin, että kyllä niin kuin kaikkein ensimmäisenä pitää pyrkiä lähiopetukseen. Sitten voidaan käyttää täydentävänä, jos on pakko, mutta kyllä se on niin tärkeää, että opettaja pääsee tekemään työtä ja lapsi saa sen aikuisen siihen lähelle. Ei se verkon välityksellä ole sama asia. Saramo ja sitten Essayah on pyytänyt pitkään Joo, puheenvuoroa. nyt Orpo puhui erittäin hyvin. Sama itse asiassa eilen keskusteli Ruotsin opetusministerin kanssa, joka myös hyvin lämpimästi puhui siitä, kuinka lapsilla on ikävä. Sekä tietysti niitä ikätovereita, mutta on ikävä opettajia. Et toivon, että kun tästä koronasta päästään, niin varmaan moni arvostaa koulua enemmän kuin aiemmin, niin paljon kuin sitä kuuluu arvostaa. Mutta tähän asiaan olin sanomassa, että se on nykylainsäädännön mukaan mahdollista, ja sitä aika paljon tehdäänkin tuolla syrjäseuduilla, että opiskellaan esimerkiksi kieliä sellaisia, joita siinä omassa pienessä koulussa ei moni opiskele, niin yhdessä niin, että molemmissa päissä kameraa on sitten aikuinen paikalla. Mutta siihen, että niin kun aluepoliittisista syistä mentäisiin niin kun laajamittaisesti etäopetukseen, niin se ei kyllä oppimistulosten, se ei ole sen lapsen etu. Ja sen takia meillä lähdetään siitä, että se on semmoinen täydentävä erityisissä aineissa, mutta se ei voi olla pääsääntö. Ja vielä Essayah, sitten lähdemme loppukiihdytykseen. Joo, juuri näin, että digi- ja etäopetus voi olla täydentävää, mutta ei kuitenkaan korvaa sitä lähiopetusta. Ja erityisesti muistettava myöskin toisella asteella, vaikkapa ammatillisessa koulutuksessa, jossa minun mielestä on tämä reformin myötä niin kuin unohdettu se, että osa oppilaista kyllä tarvitsee enemmän vielä sitä ohjausta ja myöskin sitten sitä omaa opetusryhmää selvitäkseen niissä opinnoissa eteenpäin. Tämä pienkoululisä, mikä oli jokunen vuosi sitten vielä käytössä, niin on myöskin tärkeää, jolla voidaan niin kuin varmistaa lähikouluverkon säilyvyyttä. Ja niin kuin tuossa Jallis totesi hyvin, että meillä on
kunnissa erilaista yhteistyötä kuntarajojen yli. Esimerkiksi teknistä toimia yhdistetään jo monienkin kuntien kesken. Yhtä lailla voidaan kouluverkkoakin katsoa lähikuntien kesken, jolloin pystytään säilyttämään joku tietty kyläkoulu, kun siitä kantaa vastuuta useampi kunta. Ja tiedän tällaisia ratkaisuja tuolla kuntien rajapinnassa on tapahtunut ja se on ollut järkevää ja sillä tavalla on pystytty pitämään myöskin sitä lähikouluverkkoa yllä, mutta kaiken kaikkiaan meidän pitää niin kuin tunnistaa se, että yhteiskunnassa lasten lukumäärä pienenee ja meidän on pyrittävä varmistamaan se, että näillä, jotka aloittavat koulutiensä, että heillä olisi mahdollisuus siihen lähikouluverkkoon ja että heillä on mahdollisuus, että nämä heidän koulumatkansa eivät kasva liian pitkiksi, mutta myöskin toisella asteella huolehdittava siitä, että toisen asteen oppilaitoksia löytyy eri puolilta Suomea. Tällä hetkellä tässä on jo epätasa-arvoa. Itä-Suomi ja Pohjois-Suomi ovat siinä asemassa, että toisen asteen oppilaitoksiin on jo nyt kaikkein pisin matka näillä oppilailla. Ja siksi on tärkeää, että huolehditaan, että alueellinen tasa-arvo säilyy näissä kysymyksissä. Hyvässä seurassa puheenjohtajat, aika rientää nopeasti ja meillä on vielä yhden opettajakysymyksen aika. Ja pääsette poliitikot tekemään sitä, missä olette tietysti parhaita. Otetaan tämmöinen ihan reipas kierros, kaikki pääsevät ääneen, eli tulevien äänestäjien hurmauskierros. Ja opettajiahan siellä on aika paljon kameroiden toisella puolella, eli Helja vähän Joo, alusta. meillä tosiaan on paljon opettajia, esihenkilöitä, asiantuntijoita tuolla ja kommentteja tulee. Ja meillä on myöskin ollut täällä messukeskuksessa muutama opettaja ja rehtori seuraamassa tätä ja meillä on vielä jälki-istunto tämän jälkeen, jossa sitten ruoditaan kaikki nämä sanomiset ja sanomatta jättämiset. Mutta nyt meillä on tällainen espoolaisen rehtori Jukka Sarpilan kysymys, johon sitten saatte oikein näyttää parhaanne, miten vastaatte. Ja nyt me otetaan Jukan kysymys. Arvoisa kuntapoliitikko, taidamme kaikki tietää, että Suomessa on maailman parhaita opettajia. Mitä juuri sinä tekisit kuntapoliitikkona, että juuri sinun kuntasi saisi nämä parhaat opettajat töihin juuri sinun kuntaasi? Ja aloitetaan kierros täältä läheltä, eli Sari Essayah. Ja nyt pyydän kauniisti, olkaa tiiviitä. Se on myös hyvän poliitikon merkki, että pystyy kirkastamaan ja tiivistämään sanomansa, eli että kaikki pääsevät sitten ääneen. Eli Sari, ole hyvä. Kyllä kyse on siitä koulutuksen laadusta, joka koostuu niistä tarpeeksi pienistä opetusryhmistä, siitä, että on myöskin sitten sitä tukea erityistarpeisille lapsille, jolloin se opettajan työtaakka ei käy kohtuuttomaksi ja että huolehditaan siitä, että opettaja voi keskittyä mahdollisimman hyvin siihen opetustyöhönsä, pidetään tilat terveinä ja annetaan myöskin se oppilashuollon tuki, mikä tarvitaan. Nämä on niitä asioita, joilla varmistetaan, että se opettajan työ tuntuu mielekkäältä ja kouluun on mukava tulla. Kiitos ja sitten vaan kierrosta eteenpäin. Vantaalla nyt 3 kautta valtuustossa, niin olen toiminut samoin kuin nyt hallituksessa toimimme, eli kaikille asteille aina sieltä varhaiskasvatuksesta eteenpäin. Käytännössä tietysti käydään sisältöä läpi, että miten asioita voitaisiin tehdä paremmin ja tukea opettajia, mutta koska se vaatii käytännössä aina rahaa, koska koulutuksesta on leikattu niin valtavasti, niin kyllä vuodesta toiseen olemme esittäneet rahaa, jotta voitaisiin niitä opetusryhmiä pienentää ja jotta siellä kouluissa kaikilla asteilla voidaan nostaa laatua. Että se, mitä ehdottomasti vastustan, on se, että esimerkiksi oppivelvollisuus tai toinen aste laitetaan vastakkain jonkun toisen koulutusasteen, vaikka varhaiskasvatuksen kanssa. Se on minusta näiden vaalien ikävin piirre ja toivon, että siitä päästäisiin eroon. No sen lisäksi, että haluaisin opettajan töihin kotikuntaan, niin haluaisin hänet myös asumaan sinne, koska opettajat tunnetaan yleensä aika aktiivisena väkenä, jotka kantavat muutoinkin vastuuta lähiympäristöstä ja ovat monessa mukana. 2 asiaa nostan esiin. Mä lupaisin sille opettajalle, että kuntapäättäjänä kiinnittäisin huomiota koulun ja perusopetuksen toisen asteen johtamiseen. Siihen, että jokaisella ammattilaisella on mahdollisuus kehittyä työssään, siinä työssä saan tukea ja työhyvinvointi olisi kunnallemme kunnia-asia. Toisena konkreettisena asiana haluan luvata, että tämä pienten lasten varhaisten vuosien opinpolku eskarista tokaluokalle olisi aito konkreettinen malli, jota kehitettäisiin myös niiden pienten kuntien elinvoiman näkökulmasta. Kiitos. Hyvin yksinkertaista. Perussuomalaisten mielestä valtion ja kuntien ensisijainen tehtävä on puolustaa Suomen ja suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta. Ja tasa-arvoinen, hyvä koulujärjestelmä on
aivan ytimessä, kun puhutaan suomalaisten hyvinvoinnista. Kyse on rahasta, aivan kuten ministeri Saramo tuossa totesi. Rahat pitää ottaa pois turhasta hömpästä ja sijoittaa siihen, missä sitä kaikkein kipeimmin tarvitaan. Eli kuntalaisten tarvitsemat peruspalvelut, mukaan lukien koulu. No ensinnäkin toivoisin, että tämä opettaja lähtisi ehdolle kuntavaaleihin, koska me tarvitsemme opetusalan ammattilaisia aina sieltä varhaiskasvatuksesta sitten ylemmille luokille asti, aina sinne korkeakoulutukseen asti. Me tarvitaan ihmisiä, jotka tuntevat koulujen arjen ehdolle ja me tarvitaan heitä kuntapäättäjiksi. Eli kannustaisin lähtemään ehdolle. Ja sitten semmoinen asia, mikä on minun mielestäni tärkeä, johon pitää kiinnittää enemmän huomiota, on varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen laatuun liittyvät kysymykset, esimerkiksi ryhmäkokoihin liittyvät kysymykset, koska me tiedämme, että jos luokassa on paljon oppilaita, niin silloin se yksilökohtaisen tuen antaminen on vaikeampaa. Että ryhmäkokojen pitää olla kohtuullisen kokoisia ja sen lisäksi sinne kouluihin tarvitaan myös muita aikuisia tueksi niin, että opettajat voivat keskittyä enemmän opettamiseen ja sitten kuitenkin on niitä turvallisia aikuisia läsnä siellä arjessa, johon lapset ja nuoret voivat tukeutua. Ja seuraavaa vaan sisään. Kiitos. 3 asiaa, mitkä olisi minusta oleellista ja ovat kunnassa, joka haluaa pitää hyvää huolta opettajista ja houkutella heitä. Ensimmäinen on opettajan, teidän työnne arvostus. Minusta tämä aika on näyttänyt sen, että kuinka valtavan tärkeää työtä opettajat tekee. Huolehtii meidän lapsista, nuorista. Kriisiaikana pystytte ihmeisiin. Teillä on valtava vastuu, vähän liiankin paljon vastuuta siitä, että meillä on tänä päivänä niin paljon pahoinvointia. Mutta se arvostus. Toinen on, että tarvitaan opettajille työrauhaa. Se, että saatte keskittyä työhönne mahdollisimman paljon siihen perusosaamiseen, perusopettamiseen. Ja kolmanneksi lupaisin sen, että on riittävästi aikuisia siellä koulussa, riittävästi käsiä, jotta se pystytään kokonaisvaltaisesti niitä nuorten erilaisia elämäntilanteita kohtaamaan ja taas kerran opettaja voi keskittyä opettajan työhön. 3 tai 4 asiaa, miksi nyt minun tapauksessa on Helsingissä ehdolla, miksi Helsinkiin kannattaa tulla töihin. Totta kai sen takia, että koulutukseen panostetaan jatkossakin erittäin paljon. Mahdollistetaan sellainen arjen ympäristö, jossa sitä työtä voi tehdä hyvin. Kukaan ei kuormitu, jokainen lapsi, nuori ehditään kohtaamaan siellä työssä. Mutta se kunta muuten, sen täytyy olla houkutteleva. Sinne täytyy voida olla varaa muuttaa. Ja kuntapolitiikassa ratkotaan paljon niitä arjen asumisen kysymyksiä, että rakennetaan kohtuuhintaista asumista ihan jokaiselle. Ja sen lisäksi myös se, että siinä kunnassa, kaupungissa pystyy liikkumaan ihan kaikenlaisissa elämäntilanteissa, riippumatta siitä, mikä se tilipussin koko on, niin myös joukkoliikenneratkaisut tukevat ihmisiä siinä, että kodin ja työpaikan välillä se liike on sujuvaa. Näitä kaikkia vihreät edistää kuntavaaleissa. RKP haluaa, että meillä jokaisessa kunnassa on maailman parhaat opettajat ja onneksi meillä Suomessa on maailman parhaat opettajat. Omassa kotikaupungissani Pietarsaaressa opettajat ovat erittäin keskeisessä roolissa, tekevät hartiavoimin töitä päivästä päivään, eivätkä valita. Mutta olen kuullut myös sen, että uupumus on ollut tänä vuonna ja viime vuonna läsnä. Ja olette tehneet kaikki valtavan hyvää työtä ympäri Suomea. Kun olen kuunnellut teiltä näitä signaaleja, niin olen huomannut sen, että tärkeää on se, että on työrauha, että saa keskittyä siihen omaan työhön, siihen opettamiseen, että koulussa on riittävästi sitä muuta henkilökuntaa, on riittävästi kuraattoreita ja muuta tukihenkilökuntaa. Sitten on äärimmäisen tärkeää se, että koulut ovat terveet. Että meillä opetus tapahtuu sellaisissa tiloissa, jossa viihdytään, jossa ei tarvitse olla huolissaan siitä, että on hometta tai jotain muuta. Tähän myös RKP haluaa panostaa. Ja voin sanoa, että en ole ikinä nähnyt niin monta onnellista lasta kuin viime keväänä, kun päästiin siihen tilanteeseen, että etäopetus loppui ja lapset pääsivät takaisin kouluun. Mielestäni se oli iso osoitus siitä, miten hyvin lapset viihtyvät myös suomalaisessa koulussa ja miten tärkeät opettajat ovat lasten arkielämässä. Elikkä Kiitos, että vielä Harkimokin ehtii.
3 asiaa. Yksi asia se, että opettajalta pitää karsia kaikki ylimääräinen semmoinen, joka ei liity siihen opetustyöhön. Nyt ne joutuu tekemään, täyttää lappuja, ole kokouksissa, koulutuksia ja kaikkea muuta. Niillä menee aika siihen, ne ei kerkeä suunnitella sitä opetusta ja ne ei kerkeä tehdä sitä opetusta. Toinen juttu, että kuntapäättäjien pitää olla kiinnostuneita opetuksesta ja vuorovaikutus kuntapäättäjien ja opettajien välillä. Se on tärkeä asia. Ja 3. asia on tietysti olosuhteet ja palkkaus ja ryhmäkoot. Kiitoksia hyvät puheenjohtajat. Aikamme on täynnä. Muistakaa kaikki siellä kotikatsomoissa jälki-istunto, eli ruoditaan vielä tämän tentin keskeinen sisältö. Ja nyt annan puheenvuoron OAJ:n puheenjohtajalle Olli Luukkaiselle. Hän vetää vielä tämän keskustelun yhteen. Kiitos teille ja oikein hyvää lauantain jatkoa kaikki puheenjohtajat ja voimia vaalikentille. Kiitos minunkin puolestani ja tosiaan jälki-istuntokanavalla oaj.fi, niin sinne voi sitten Olli Luukkaisen puheenvuoron jälkeen. Kiitos. No niin, kiitoksia ensinnäkin puheenjohtajille siitä, että tulitte tänne kansan pariin ja kansan kuultavaksi. Puhutaan kuntavaaleista ja kuntapäättäjä tekee kuitenkin aina itse arvopohjaiset ratkaisut sen perusteella, miten hän itse ajattelee, oli se rahavirta minkä suuruinen tahansa. Valtiovallalla on oma roolinsa, mutta kuntapäättäjällä on keskeinen rooli niiden rahojen kohdentamisessa. OAJ kysyi kansalaisten mielipidettä taloustutkimuksen kyselyllä, tai siis pyysi taloustutkimusta tutkimaan, ja taloustutkimus, kuten varmaan ehkä olette toivon mukaan huomanneet, kansalaisten mietteitä koulutuksen merkittävyydestä kuntavaalien tiimoilta, ja 77% kansalaista oli sitä mieltä, että kuntavaaleissa koulutus on nostettava ja varhaiskasvatus ykköskysymykseksi. He siis ymmärtävät sen, että nyt kysymyksessä on koulutusvaalit, ei oppivelvollisuusvaalit, ei sotevaalit. Te mielelläni puhuitte sotesta ja oppivelvollisuudesta, mikä sinänsä on tärkeitä aiheita molemmat, mutta ne eivät ole sitten kuntapäättäjä ykkösasioita silloin, kun siellä paikallisella tasolla ollaan. Ja tämä on myös kansan mielipide. Pari diaa pitäisi tulla näkyviin jossain päin. Ensimmäisessä diassa on kuvaus siitä, miten tulevaisuuden kunnissa sitten nämä tehtävät kaiken kaikkiaan jakautuvat. Ja Kuntaliiton, käsittääkseni myös valtiovallan valmistelussa olleissa asiakirjoissa on sama näky, että sen jälkeen kun sote-uudistus on tullut, jos se tulee siinä muodossa, mikä se on eduskunnassa, ennemmin tai myöhemmin niillä koordinaateilla, 58% keskimäärin tehtävistä, joita kunta hoitaa, on koulutusta ja varhaiskasvatusta. Tämä kuva kiistattomasti osoittaa sen, että tulevaisuuden kuntapäättäjän pöydällä ovat keskeisesti koulutusasiat. Toki kuntapäättäjällä on yhteyttä sitten myös tietenkin sinne sote- ynnä muihin asioihin, mutta kunnan kuntapäättäjäksi valittu henkilö nimenomaan on tekemisissä koulutus- ja varhaiskasvatusasioiden kanssa. Ja tällä kuvalla haluan muistuttaa siitä, että kun tuolla paikallisella tasolla ja aluetasolla käydään näitä kuntavaalikeskusteluja, niin nostakaa ne koulutuksen kysymykset esille. Tässä on puhuttu paljon myös, ja tässä ansiokkaasti noussut tässä paneelissa esille, kuntien tasa-arvoisuus, eriarvoisuus tai nimenomaan lasten tasa-arvoisuus ja eriarvoisuus palveluihin. Ja se huolettaa varmaan meitä kaikkia. Ja me ollaan OAJ:na sitä vuosien varrella nostettu esille ja nostetaan jälleen. Ja se on iso kysymys ja meillä ei ole varmaankaan risteäviä mielipiteitä siitä, että mitä pienemmistä lapsista on kysymys, sitä tärkeämpää on, että ne palvelut on lähellä. Mutta kyllä kuitenkin, kun katsotaan Suomen asukaskehitystä ja syntyvyyttä, sillä pitäisi seuraava dia siirtyä tuonne seinälle, sitä tässä odotellaan, niin se kertoo aika moista kuvausta siitä, että nyt se sinne tulikin, tämä on Timo Aron, tunnetun aluemaantieteilijän dia, niin kertoo tästä väestökehityksestä Suomessa. Ja kyllä me niin kuin OAJ:na me tiedämme, että tämä asia on vaikea. Me tiedämme, että tämä on lähes tabu puhua. Ja me emme halua olla, tai meidän sanomaa ei ole, että kouluja pitäisi lakkauttaa, eikä meidän sanomaa, että kuntien lakkauttaminen on itseisarvo, mutta itseisarvo on laadukkaat palvelut. Ja jos ja kun sitä rahaa poltetaan aikuisten piirileikkeihin, eli hallinnollisiin rakenteihin, niin se suunta ei ole oikea.
Tiedän saavani tästä paljon huutia, tiedämme OAJ:na saavamme paljon huutia, mutta tämä asia on kuitenkin selkeästi esillä. Ja vaikka tässä puhutaankin kuntavaaleista, niin tuossa koulutuspoliittisessa selonteossa on hyvä, että se on otettu esille. Ja toivomme ja varmasti uskommekin, että siellä eduskunnassa tästä asiasta keskustelutte. Tästä on keskusteltava, jotta ne lasten ja nuorten laadukkaat palvelut saadaan turvattua. Nyt puhutaan siis tulevaisuudesta. Lopetan tämän oman lyhyen yhteenvetoni siihen, että meidän OAJ:n näkemys on se, että hyvin hoidetut koulutus- ja varhaiskasvatuspalvelut ovat mitä suuremmassa määrin kunnan vetovoimatekijä. Ja sitä suuremmalla syyllä niin niistä on pidettävä huolta. Ja toivon, että te omissa puheissanne, myös omien puolueittenne kautta, niin nostatte esille nimenomaan tätä vetovoimatekijän roolia. Ja sillä tavalla omalla erittäin tärkeällä merkittävällä panoksella niin vaikutatte siihen, että niistä vetovoimatekijänä eikä menoeränä puhuta näistä koulutuksen ja varhaiskasvatuksen kysymyksistä. Ne liian usein nähdään menoeränä, kuntavaalien osalta ne ovat mitä suuremmassa määrin vetovoimatekijöitä. Lopetan sanomalla sen viimeisenä, että toivon mukaan myös puheissanne näkyy sitten ja kuuluu ja myöskin sitten kaikille sinne linjojen päähän. Opettajat tarvitsevat nyt tukea. Eivät syyllistämistä, eivätkä moitiskelua. He ja heidän esihenkilönsä ovat olleet tosi tiukilla ja ovat tosi tiukalla. Tukea heille, niin se on tärkein sanoma teiltä, jotka olette vallankahvassa. Kiitoksia myös OAJ:n ja omasta puolestani toivotan, niin kuin tuossa jo aiemmin tuli, niin menestystä sinne vaalikentiin.